Three hardcore criminals, three different backgrounds, three different stories. It strongly looked like they all will end up 6 feet under the graveyard soil, as had happened to most of their criminal friends. How it all happened and what they are doing now. Noble Fit is always on the side of new beginnings. Everyone has the opportunity to find the change that suits themselves best. It's never too late, as this episode of ours will show you. Drug dealing, violence, general negligence. But then something happened. Now all ex-criminals are something completely different. Welcome to a journey that is equally scary, but above all, deep, touching, and gives new beginnings. Moi, mä oon Huhtalan Jimi ja tullut elämässä tehty aika pahojakin juttuja, mutta nykyään hyvän puolella ja tää Noble Fit on hyvä ja tätä kannattaa katsoa. Moi, mun nimi on Markku Kure Tuppurainen ja Noble Fit on jotakin sellaista, joka näkyy mun elämässä. Kun mun elämä muuttui, kaverit sanoo Kure ei enää sure eikä pure. Moi, mun nimi on Korsen Kari ja kutsutaan KK:ksi. Mä oon mukana Noble Fitissä ja kato säkin, se elämä voi muuttua. Rakkaat ihmiset, sydämellisesti tervetuloa Lapuan rantakeitaalle. Täällä nimittäin tänään saadaan nauttia erittäin harvinaisesta kokonaisuudesta. Joten ottakaa hyvä asento ja riittävästi matkaevästä, nimittäin tämä matka on aikamoinen ja aika diippi. Nyt me tullaan keskustelemaan semmoista asioista, joka kannattaa jokaisen muistaa, koska meidän jokaisen menneisyys ja tämä hetki ja totta kai tulevaisuus on täysin uniikki, erilainen kuin kenellekään muulla. Ja siitä tämä elämä onkin varsin hienoa. Ja meillä on tänään 3 herrasmiestä täällä paikalla, jotka näyttää omalla esimerkillään, että kaikista tilanteista pystyy selviytymään voittajana, kun tekee oikeita päätöksiä. Heidän päätöksensä on ollut hyvin samankaltainen, mutta se ei tarvitse olla sulle sellainen, tai mulle tai jollekin muulle. Jokainen löytää sen oman juttunsa, mutta pääsi, että löytää sen, eikä koskaan luovuta, koska luovuttaa, että ne ei koskaan saa mitään, koska ne luovuttaa. Mutta silloin, jos haluaa, että tämä elämä on meille paras mahdollinen kokonaisuus, niin kannattaa katsoa Noble Fittiä ja sen lisäksi pitää huolta itsestään ja läheisistään. Nimittäin täällä näin tänään orrella istuu Kari Korhonen, eli KK, joka ei tule siitä, että ainakaan pelkästään siitä, että hän on Kari Korhonen KK, vaan kuolemankauppias. On myöskin nähtävästi myös sun kirjankin nimenä ollut. Joo. Ja sen lisäksi vastaavan taustan omaavat 2 muuta herraa. Eli Jimi, jota sanotaan myöskin, niin kuin Johnnyakin sanotaan monella eri vivahteilla, mutta Jimi Hurma Huhtala ja Markku Kure Tuppurainen. Sydämellisesti tervetuloa kaikki herrat. Kiitos. Nimittäin nythän on semmoinen tilanne, että jos puhutaan muutoksesta, niin meillä istuu muutos tässä näin heissä. Kaikilla näillä herroilla on aikamoinen tausta rikollisina, pitkällinen rikollisina ja sen jälkeen on tapahtunut paljon ja nyt he kaikki on pohjanmaalaisia ja kaikki on pohjanmaalaisia pappeja, niin aika harvinainen, ihan globaalistikin ajateltuna väittäisin, että aika harvinainen tres hombres tässä näin meillä tänään, koska se tausta ja tämä hetki on kaikilla samankaltainen, mutta moni on jäänyt sinne tielle ja siitä tullaan myös puhumaan, miten huumeet ja rikollisuus oikeasti käytännössä tekee, joten jos joku ihailee esimerkiksi gangsta-räppiä, joka on sinänsä ihan hyvää musaa, mutta siis sillä taustalla olevia asioita tai jotain sinne pesiytyneitä juttuja, rikollisuutta ja muuta, niin kannattaa kuunnella ihan tarkkaan, koska se ei ole ihan sellaista, mitä ehkä voisi ajatella. Lähdetään liikkeelle ihan alusta sen mukaan, mitä kukin sieltä ensimmäisenä haluaa sanoa ja seuraava jatkaa ja sitten 3. lopettaa. Niin minkälainen oli
teidän lapsuus? Onko siellä jotain, koska usein monilla on ollut ihan hyvä lapsuus, että sen takia mä sitä kysyn. On ollut hyvä lapsuus, se ei tarkoita sitä, niin kuin esimerkiksi serkkuni Mika Immu Ilmeen, joka on myöskin sarjassamme seikkailut. En häntä tuntenut aikaisemmin, vaikka on mun serkkuni, mutta nykyään tunnen ja hän on myöskin käännöksensä tehnyt. Hän kehui kovasti omia vanhempiaan ja että siellä ei ollut mitään semmoista, joka olisi välttämättä just aiheuttanut sen, niin mikä teidän tausta tässä on? Mulla oli ihan hyvät vanhemmat. Vanhemmat käytti jonkun verran alkoholia kyllä ja oikeastaan viikonloppuisin, mutta mä en koskaan kotonani kokenut minkäännäköistä turvattomuutta. Ja sitten yksi oli semmoinen ajatus, että mä tämmöinen muistikuvan omaan, että mä en esimerkiksi koskaan saanut kotona selkääni. Vaikka jälkeenpäin olisi ajateltu, tai on itse ajatellut, että olisi joskus voinut ehkä antaakin. Että mulla oli hyvät vanhemmat. Joo, mulla on vastaava kokemus, että mun äitini ei käyttänyt mitään päihteitä koskaan ja isäni harrasti saunakallioja ja isän näin ensimmäistä kertaa humalassa vasta sen jälkeen, kun olin itse ollut eka kertaa kännissä. Minkä ikäisenä sä itse olet ekan kerran? 12-vuotiaana. Että äiti oli kunnallispoliitikko ja kyläkoulun opettaja ja semmoisella pienellä kylällä ja isä ahkera työmies ja ei meillä kotona niin kuin oikein mitään. Sitten jos muualle sukuun mennään, niin saattaa olla jotain tekijöitä, mitkä on vaikuttanut, mutta mun koti oli tosi hyvä. No, mulla äiti oli tarjoilija ja yksinhuoltaja. Isosisko paljon hoiti ja mä muistan vaan lapsuudesta, että mä kapakoissa pyörin jo silloin riksat keräämässä pöydästä alle 10-vuotiaana. Se oli vanhaa aikaa ja määrätyllä tavalla perusturvallisuus on varmaan ollut, että aina pidettiin huolta ja tälleen, mutta kyllä siellä semmoinen liikkuvuus oli siinä ja sitten kun tuli isäpuoli, niin sitten tuli monenlaista vaihtelua ja te kun ette ole saanut selkää, niin minä ehkä sain teidänkin edestä siinä jossakin vaiheessa, että oli perheväkivaltaa niin kuin äitiä kohtaan ja kun meni väliin, niin sai itsekin niissä, että mulla oli kahtalainen, että toisaalta niin kuin arkena oli tosi hyvää, aina oli puhtaat vaatteet, aina oli ruokaa pöydällä, mutta viikonloput oli semmoisia turvattomia ja monta kertaa niin ajattelin, että onkohan kellään muulla tällaista kotia tai muuta, enkä tiennyt, että aika monessa suomalaisessa kodissa oli ihan sama meno viikonloppuisin. Mitähän sille asialle voisi tehdä näin niin kuin yhteiskunnan tai minkä muun kautta sitten, koska jokainen vastaa tietysti omasta perheestään ja jokainen omasta elämästään, mutta se, että siis vastaavanlaisia tarinoita on todella paljon ja usein ne ei ole pelkästään edes viikonloppuunkaan liittyviä, niin se on aika surullista lievästi sanottuna, että jos ajatellaan lasten asemaa semmoisessa perheessä, missä on alkoholia tai huumeita, väkivaltaa, saattaa olla jopa jotain seksuaalistakin väkivaltaa, mutta henkistä ainakin ja usein fyysistä, niin tuleeko teillä mieleen jotain sellaista asiaa, mitä pystyttäisiin ihan lainsäädännöllisesti tekemään, että lasten asema perheessä olisi turvattua? Mitä pitäisi tehdä, jos hetken aikaa toimitte lainlaatioina tässä, niin lasten turvallisuuden puolesta silloin, jos on vähänkään epäilyä siitä, että siellä on haastava tilanne siellä kotona, että ei tule sitten jotain jatkossa pahempia asioita? Ihan tulee mieleen tämä vanha aika, jolloin niin kuin lainlaatijat otti asian hanskaan ja oli näitä niin sanottuja kasvatuslaitoksia, poikakoteja, ja ne oli paljon pahempia paikkoja kuin vankilat. Sieltä pyrittiin vankiloihin, eli laitos tai tämmöinen lainsäädäntö ei varmaan ole se pointti. Ja ehkä tämmöinen ajatus vaan siitä, että kun tämä on maailman onnellisin maa, niin nyt tämä onnellisuus kytketään kaikkeen aineelliseen. Ajatellaan, että kaikki se, mikä on täällä ulkopuolella, luo sen onnellisuuden ja muu. Ja lapsetkin jo tänä päivänä, niin ne miettii, miten pukeutuu, mitä omistaa, millä ajaa, missä asuu. Kaikki on tämmöisiä ulkoisia arvoja, niin
Mä koen, että, ja mulle on sanottukin, mä oon vankimielisairaalassakin ollut joskus 19-vuotiaana, vedin kurku auki eristyssellissä, niin mulle on sanottu, että sulla on varmaan ollut varhaislapsuus perusturvallinen, koska sä et ole semmoinen päähäammutun oloinen niin kuin normaalisti alamaailman miehet, että siellä on ainakin pari kutia tullut niskaan, niin ehkä siellä on sellaisia elementtejä, kun jokaisella meillä on rakkauden tarve, hyväksynnän tarve ja joukkoon kuulumisen tarve, niin ehkä tämmöinen perhekeskeisyys ja jollakin tavalla aikuisten pitäisi tajuta, että sanoilla voidaan lasten elämään sanoa monenlaisia asioita. Mä muistan isäpuoli, kun se monta kertaa sanoo esimerkiksi, että susta ei tule mitään tai joitakin tällaisia, niin ne on aika vahvoja elementtejä tai kuullaan vanhempien keskinäisiä juttuja, että lapset kuulee aika tarkkaan. Ne kuulee ja näkee paljon enemmän kuin arvaakaan, niin ehkä jollakin tavalla tukea tätä vanhemmuutta oikealla tavalla. Jos ihan rehellinen saa olla, niin musta lapset on lapsia ja lasten pitää saada lapsia, että kyllä aikuiset on niin kuin kuutamolla tässä hommassa. Dear viewer, please remember to subscribe to the channel and like this and other episodes and recommend to friends. The more subscribers and likes plus sharing of episodes on social media plus followers on social media channels and Noble Fit pages on Facebook, the more and more widely we consider our viewers with various prizes. And you will get important and interesting episodes that will bring a lot of good to your life and to all of us. Tämä on rehellinen ohjelma ja nimenomaan aikuisten piikkiin menee todella nämä asiat, koska Suomi pitäisi olla sen lisäksi, että väitetään, että Suomi on maailman onnellisin maa, vaikka itsemurhatilastot kertoo ihan jotain muuta. Suomi pitäisi olla maailman inhimillisin maa, jossa meillä kaikilla sydän sykkii ja otetaan huomioon, niin kuin Martti Syrjä sanoi sarjassamme, niin rakasta ensin itseäsi ja sitten muita. Pitää ensin laittaa se oma pesä kuntoon ja sen jälkeen myös huomioida muita ihmisiä. Ja mä oon yleensä ollut se ainut ihminen, joka pysähtyy auttamaan, kun muut kävelee ohi, jos joku on avun tarpeessa, joku ihan tuntematon ihminen tuolla. Niin jos te lapset, jos teillä on joku huono tilanne kotona, niin muistakaa, että se ei koskaan ole teistä johtuva asia, vaan se on aikuisten syy ja vika. Ja silloin pitää pystyä niin kuin löytää se, jos niin kuin käy niin kuin sulle, että susta ei tule mitään, että tulee tuommoista skeidaa, niin se ei tietenkään ole totta. Tietenkin susta tulee. Sä voit tehdä oman elämän just niin hyväksi kuin sä haluat. Koskaan ei kannata uskoa sellaista, nyt se heristelysormi tuli tuohon, koskaan ei kannata uskoa sellaista, joka puhuu jotain negatiivisia. Mä ainakin, jos joku sanoisi jotain negatiivista jostain ihmisestä, niin mä kyseenalaistaisin sen sanojan, enkä sitä, josta sanotaan. Että minkä takia se sanoo tämmöisiä, koska juoruja on kaiken näköisiä ja ne on yleensä semmoisten ihmisten alulle panemia ja levittämiä, joilla oma elämä ei ole harmoniassa, ei ole itseluottamusta, ja sitten halutaan niin kuin viedä sitä pahaa oloa ja negatiivisuutta eteenpäin. Koska mä en ole nähnyt koskaan ketään sellaista ihmistä, joka on tosi positiivinen ja harmoniassa ja hyvä itseluottamus ja elämä hymyilee ja sitten se rupeaa sen jälkeen kuitenkin haukkumaan ja arvostelemaan ja tekemään jotain ikäviä asioita muita kohtaan. Että kyllä se lähtee sieltä, muistakaa rakkaat lapset, että se on niiden vanhempien omaa keskeneräisyyttä ja huonoa itseluottamusta ja huonoa taustaa. Tämä ohjelma ei ole hengellinen, mutta tässä jaksossa puhutaan niistäkin asioista, koska entiset superrikolliset on nykyään superpappeja. Tärkeintä on löytää se juttu, mitä itse haluaa, on se sitten uskonnon kautta tai jonkun muun asian kautta, mutta ei lähteä siihen. Se on helppo sanoa, te ajattelette siellä parhaalla, että se on sun helppo sanoa siellä, mutta mä oon käynyt itse todella rankan polun ja yksin ilman kenenkään apua. Mutta jos löytyy jotain ystäviä tai aikuisia, joille voi puhua, niin edes omat vanhemmat tai sisarukset tai jotkut muut lähisukulaiset ei koskaan, vaikka ne muuten pitäisikin olla tietysti rakkaimpia, mutta jos ne käyttäytyy huonosti, henkisesti, fyysisesti tai muuten teitä kohtaan, niin silloin tietenkin ne ei ansaitse sitä paikkaansa teidän elämässä sillä hetkellä ainakaan, ennen kuin muuttuvat tapojaan. Koska kukaan ihminen ei ole sen arvoinen, että otetaan riskejä oman elämän suhteen kuitenkaan.
Mutta jos kysyit siitä, että miten lainsäädäntöä muutetaan tai tehdään, niin mä sanoisin näin, että mä en lähtisi ainakaan hirveästi muuttamaan joitakin juttuja, mitä tänäkin päivänä esimerkiksi ajetaan. Esimerkiksi joidenkin aineiden dekriminalisointia tai muuta, koska sanotaan näin, että meillähän on viinakauppa, mutta meille tulee koko ajan laitonta viinaa. Meillä on apteekkeja, mutta meille tulee tuhottomat määrät laittomia lääkkeitä. Ja siihen, jos me sitten lyödään vielä tämmöinen ajatus, että ruvetaan myymään vaikka kannabista valtion taholta, niin laillisesti joo, ja siitä saataisiin sitten verotuloja, niin koskaan tupakan tai alkoholin tai lääkkeiden niin kuin haittavaikutuksia ei voida hoitaa sillä rahamäärällä tai niillä veroeuroilla, mitä niistä tulee. Ja se on niinku ihan selvää, että se on vaan niinku kolmas väylä aineille, jota tulee. Ja sitten toisaaltaan tuo ajatus niinku tosta, että miten niinku lasten ja nuorten elämää pystyisi niinku parantamaan, niin mä katson tältä päihdepuolelta, niin okei, että jos aineita ei lähdetä dekriminalisoimaan, niin sitten jos me ajatellaan, että ei käytöstä rankastaisi, niin tavallaan oikeudenkäyntien pitäisi pystyä olemaan myöskin sellaisia, mistä voitaisiin puhua vaikka, että hoitoon ohjaus tuomioistuimesta. Että ei määrätä linnaa, vaan määrätään hoitoon. Ja sitä kautta, jos siellä on perhettä, niin se perhe määrättäisiin tavallaan myöskin siihen mukaan, mahdollisuuksien mukaan. Juuri näin. Mutta tämä on tietenkin se kysymys, että mistä meillä riittää resurssit siihen, niin kuin rahaa. Koska se on kuitenkin esimerkiksi huumehoito ja kaikki muu, niin niissä liikkuu tosi isot rahat. Niin, mutta toi nyt on ihan siis selkeä asia, että rahaa riittää, koska sitä riittää niin moniin turhiin kohteisiin. Joo. Ne pitäisi silloin niin kuin keskittää, mikä siis lähtökohtaisesti mä olen erittäin suuri tasa-arvon puolesta puhuja. Mulla on ihan sama, että mistä kukin on kotoisin ja minkä värinen tai taustainen on, jos kunnioittaa muita ihmisiä eikä käyttäydy niitä kohtaan väärällä tavalla. Mutta siis tässä pitäisi tehdä niin kuin selkeitä ratkaisuja myös maahanmuuttopolitiikassa, että jos tänne tulee jotain ihmisiä, joilla kuuluu niin kuin esimerkiksi se, että joissakin kulttuureissa, että ajatellaan, että raiskaus on jopa niin kuin ihan fine, niin sehän on ihan käsittämätöntä, jos haluaa lievästi sanoa, voisin sanoa kyllä sen ihan eri tavalla, mutta jääkö nyt, mutta se, että siis jos ei osaa käyttäytyä tässä maassa, tämän maan lakien mukaisesti, niin postimerkki perseeseen ja ulos. Ja se sama pätee Suomen kansalaisiin, ihan valkoisiin Suomessa syntyneisiin suomalaisiin, jolle pitää laittaa se postimerkki sinne takalistoon ja sitten laittaa se jonnekin paikkaan Suomessa. Mutta jos on tänne muuttanut, niin sitten pois. Koska tärkeintä on se, että sitä sivistysyhteiskuntaa, tätä länsimaista sivistysyhteiskuntaa, minkä Suomi on niin kuin virellä rakentanut monien vaiheiden jälkeen, niin sitä ei saa tuhota sen takia, että on lepsua politiikkaa, eikä uskalleta sanoa asioita niin kuin ne on. Joo. Ja siis mä rakastan siis kaiken värisiä ja seksuaalisesti kaiken suuntaisia ja kaiken näköisiä, pituisia, painoisia ihmisiä, fine, hienoa. Jos olette hyviä tyyppejä, loistavaa. Mutta jos käyttäytyy huonosti, niin oikeasti. Se on sitten niin kuin ei tähän pussiin. Että siis meidän pitää löytää se rohkeus jostain, tehdä sellaisia ratkaisuja, että täällä ei käy niin kuin esimerkiksi Ruotsissa, että siellä on joitakin maahanmuuttajien alueita, jonne poliisitkaan ei uskalla enää mennä, koska siellä on niin väkivaltaista, niin kenen asioita se ajaa? Tai se, että huumepolitiikka on niin lepsua, että tuolla saadaan huumeita joka paikasta ja se aiheuttaa tänä päivänä kuolee nuoria enemmän huumeisiin kuin koskaan. Ja minkä takia esimerkiksi jos joku nuori päätyy hoitoon alaikäisenä, 18 mun mielestä ei ole millään tavalla aikuinen eikä täysi-ikäinen, vaikka se typerästi laissa niin määritellään ja monet joutuu kärsimään siitä, jos niillä on jotain ongelmia. Jos 17-vuotias vaikka menee jonnekin hoitoon huumeista, niin hänen pitäisi pystyä olemaan siellä samassa paikassa myös sen jälkeen, jos hän on siellä ennen 18 vuotta, kun täyttää 18, niin pitäisi jatkaa samassa paikassa, eikä yhtäkkiä joutua lähtemään pois sieltä ja etsiä joku muu paikka sen takia, että nyt se on mukaan aikuinen. Eilen ei ollut, tänään se onkin jo aikuinen. 21 olisi ehkä se entisajan aikuisuuden määritelmä, mutta
nuoria pitäisi lainsäätäjien enemmän huomioida näissä asioissa. Ei se ole se ikä, vaan se tilanne. Aina lähtökohtaisesti pitää, kun mä oon ollut joskus sosiaalityön johdossakin mukana tai työskennellyt joskus, niin mä oon katsonut aina, mua ei kiinnosta pykälät pätkääkään, eikä lait, jos ne on vääriä, vaan pitää katsoa inhimilliseltä kantilta sitä, mikä on kenellekin meistä paras. Eihän me olla samoja ihmisiä, jokaisella on eri tausta. No, tämähän oli rohkeampi ohjelma kuin mä odotinkaan. Tuo pointti, Simi jäät vähän nyt väliin kaksi samanlaistaustasta. Joo, mä sitten loppukaan etin. Tämä pointti vaan, että jos saisi muuttaa, ajatellaan, että ei lainsäädäntö, jos mulla olisi valta muuttaa, niin mun ajatus on silleen, että jokainen ihminen on ainutlaatuinen. Sen takia kytät ottaa sormenjälkiä ja sen takia mulla on ainutlaatuinen DNA. Toista samanlaista ei ole. Aivan. Ja kun koulussa tai muualla liikutaan, niin halutaan painottaa sitä, että sä oot ainutlaatuinen ja sä oot arvokas. Mutta vanhemmat tänä päivänä ohjailee aika paljon lasten elämää monilla eri alueilla. Ja vanhemmat niin kuin omia mielipiteitään syöttää lasten maailmaan. Ja minusta lainsäädännöllisesti pitäisi muuttaa se, että lapsen pitää saada olla lapsi. Todella. Lapsen pitää saada kehittyä lapsena. Todella. On erilaisia kasvuvaiheita ja kyllähän minäkin luulin olevani Tarzan jossakin vaiheessa ja monenlaisia. Lapsen mielikuvitus on niin loputon ja runsas, niin sinne kun aikuiset lähtee manipuloimaan omia juttuja, se on musta niin kuin tosi väärin. Mun on pakko sanoa tähän väliin, olen kovasti äänessä, mutta ehkä annatte sen anteeksi, koska tämä on minun ohjelmani. Mutta siis tärkeistä asioista puhutaan. Nyt ollaan niin kuin semmoisen asian äärellä, että johon on hirveän vaikea vaikuttaa, että siis kun aikuiset haluaa vaikka eron jälkeen manipuloida, mun käsityksen mukaan lapsen vieraannuttaminen toisesta vanhemmasta on enemmän tai vähemmän rikos, mutta kunnioituksella ja rakkaudella kaikkia virkamiehiäkin kohtaan tai virkahenkilö, se nykyään sitten on, tai mikä on sitten nykyinen termi, mitä saa sanoa, ettei tule mielensä pahoittajia taas lisää jostain puskan takaa, niin se on niin paha asia, kun lapset vieraannutetaan toisesta vanhemmasta, että siihen pitäisi oikeasti puuttua ihan eri tavalla, mutta vaikka mun mielestä, siis rakastan naisia ja mun mielestä naiset on monissa asioissa niin paljon parempia kuin me miehet ja sydämellisempiä ja aidompia, mutta ei voi yleistää. Esimerkiksi itsekin olen sellainen hyvin aito ja sydämellinen tyyppi, mutta nainen pystyy nykyyhteiskunnassa Suomessa viranomaiset puhumaan ympäri ja se uskotaan, koska hän on nainen ja lapset voidaan vieraannuttaa. Ja lapset elää infrastruktuurissa pienestä pitäen, jos ne on ollut pieniä esimerkiksi silloin, kun ero on tapahtunut. Niin ja ne uskoo sitten, että jos vaikka isästä, tietenkin se voidaan tehdä toisinpäinkin, että isä voi puhua äidistä, mutta tässä asiassa on enemmän mun tiedossa tapauksia, missä äiti on tehnyt näin. Ja suurin osa naisistahan on loistavia eikä tee ja miehistä, koska pitää mennä lasten edun mukaisesti. Mutta silloin, jos joku tekee tällä tavalla jostain käsittämättömästä syystä, niin lapsilla voi olla täysin väärä käsitys esimerkiksi nyt isästään, että minkälainen on, koska sitä väärää kuvaa on ruokittu niille niin pienestä lähtien. Niille ei mitään muuta kuvaa. Sama juttu pätee mihin tahansa asiaan. Jos me oltaisiin vaikka sun kanssa eletty kahdestaan autiolla saarella ja mä olisin puhunut sulle, mä oon tullut sinne, sä oot ollut siellä aina alkuasukkaana ja mä oon tullut sinne jälkikäteen haakse rikkoutunut ja mä puhun sulle jostain asiasta, mitä maailmalla on tapahtunut. Sähän uskot sen. Saati lapset, jolle ei ole minkäänlaista niin kuin taustaa siihen, että ne vois rakentaa sen oman käsityksensä, vaan niille on puhuttu, että hei, jos niille sanotaan, että maapallo on litteä, niin ne uskoo sen. Niin jos niille sanotaan, että isä on tämmöinen ja tämmöinen, niin sitten ne uskoo sen. Ja siltikin se mahdollistetaan ja kuinka paljon se aiheuttaa erittäin paljon ikäviä tilanteita lasten elämään. Niin mä haluaisin tähän muutoksen sillä tavalla, että lapsilla pitäisi olla ihan lakisääteinen oikeus, niin vahva oikeus, että se oikeasti siihen voidaan vedota ja se toteutuu, että heillä on eron jälkeen molemmat vanhemmat tasa-arvoisesti ja lähtökohtaisesti, jos ei ole todella painavia syitä, niin lasten pitää asua molempien luona, jos ei jompikumpi vanhemmista muuta sitten itsensä omalla kohdallaan sano, että jos tulee ero
niin sitten sekä isällä että äidillä lapset on 50-50. Ei niin, että toinen vanhemmista päättää tai jotain. Ja lähivanhemmuus on sellainen asia, mitä ei kannata tosta vaan antaa pois, koska se vanhempi pystyy päättämään asioista sitten. Niin halusin vain tämän sanoa, koska tämmöistä asioista voi tulla todella ikäviä asioita jatkossa. Ja meidän pitäisi suojella lapsia ja nuoria ja antaa niille paras mahdollinen alku tähän elämään. Mutta aina voi muuttaa, vaikka se alku olisi erilainen. Aina kun tekee itse oikeat ratkaisut, niin pystyy muuttamaan asioita. 3 esimerkkiä tässä, että aina voi muuttua. Vielä haluan sanoa tuohon, että mä olin sen ajan lapsi, että mä pikkupoikana, kun äiti oli töissä, niin mä pyörin Kuopion torilla. Kaikki sukulaiset sanoivat, että Markus tulee liikemies. Mä möin koivun noita kieloja ja syrenioksia ja kaikkea tällaista. Mulla oli tavallaan semmoinen, tämän päivän katsantokannalta mä olin niinku tämmöinen hyljätty lapsi tai tarkkailematon lapsi, mutta nyt kun mä katson sitä, niin mulla oli kumminkin oikeus olla lapsi ja aikuiset katsoi vähän niin kuin perään, yhteisö katsoi perään ja oli. Tänä päivänä muokataan lapsia ja ruvetaan muokkaamaan eri tavoin, erilaista ajattelua ja se musta on niin väärin, että mieluummin mä antaisin niin kuin, vähän niin kuin Alavudellakin lapset saa ajella traktoreilla ja tehdä erilaisia asioita ja muita, niin jotain sellaista, jossa niin kuin lapsen elämään puuttumattomuus olisi niin kuin lakisääteistä. Nyt meillä on jotain seksuaalisia puuttumisia ja kaikkia tällaisia, mutta pitäisi myöskin mielenmaailmaa, koska sä sanoit tuon, että mieltä muokataan. Ja nyt pappina, kun sanon yhden ajatuksen, niin isokirja sanoo, pyhäkirja sanoo, että joiden mielet tämän maailman ruhtinas on vanginnut tahtoa tekemään, niin ajatellaan tämän maailman ruhtinaana vaikka yleistä mielipidettä, että muokataan. Niin se on väärin, että mieluummin vapaa ja onnellinen ja pikkasen polvet ruvella kuin se, että ruvetaan niin kuin mieliä syykkaamaan. Niin, tämä on ihan sama juttu sitten, niin kuin mä ajattelen tällään, niin kuin mä toimin kanssa pastorina ja aikanaan kun meille tuli 3 lasta, niin ei meillä ollut semmoinen niin kuin lapsien kasvatusmentaliteetti, että no niin, nyt lapset lumpiot lattiaan ja samaa tietä kuin isä ja äiti. Ei tietenkään, että lapset tekee sen oman valintansa ja oman elämänsä. Totta kai meillä kaikilla vanhemmilla on jotkut toiveet tai unelmat omien lapsiemme kohdalta. Ja arvot, mutta sitten taas, että meidän lapset valikoi sen itse. Sanot Simi jotain. Mä tiedän, että sulla on. Joo, mä en tiedä, te olette aika hyvin tuosta lainsäädäntöpuolesta sanonut. Mä voisin siitä vielä palata, kun mä on aika läheisesti teen yhteistyötä lastensuojelun kanssa. Niin mun käsityksen mukaan, esimerkiksi jos mietitään niin lasten asioita, niin lastensuojelulaki on aika hyvällä mallilla. Se on sitten niin kuin eri asia, että niin kuin sovelletaanko sitä aina niin kuin sen mukaan, mutta se itse säädäntö on, ja se, että niin kuin, jos siihen niin kuin tartutaan, niin se turvaa mun nähdäkseni tosi paljon niin kuin sitä lasten etua ja perheiden etua ja kaikkea tällaista. Mulla on todella paljon esimerkkejä. Joo, mä sanoin, jos sitä sovelletaan oikein, jos se tunnetaan. Mä oon törmännyt myös siihen, että voi olla, että ihmiset, jotka tekee työkseen, ei itse tunne tai voi soveltaa sitä niin kuin väärin, mutta se ehkä se niin kuin, tätä ajan takaa, että ehkä se ei niin kuin todella mene se edellä, että pitäisi muutella niitä lakeja, vaan ehkä niin kuin se, että me pysytään siinä, mikä niin kuin on laki, ja tosi paljon komppaa myös tässä, että sitten ne on kuitenkin lähtee tosi paljon siitä aikuisten hyvinvointi on lasten niin kuin paras koti, että ei sitä niin kuin ulkopuolelta niin kuin säätämällä voi lähteä. Sama juttuhan se on esimerkiksi, niin kuin, jos mä ajatellaan nyt menneen talven juttuja, oli vartijat vähän niin kuin ammattiryhmänä semmoisessa myrskyn silmässä ja suurennulasi alla, niin sielläkin on ohjeet, säännöt, pelisäännöt, mutta kaikki ei vaan toimi aina sen mukaan. Ja mä olin keväällä kouluttamassa yhtä Suomen suurinta vartioimisliikkeen, se oli vajaa 4000 vartijaa siinä firmassa töissä, niin se ajatus siitä, että mitä multa toivottiin, niin oli lainausmerkissä ikään kuin sitä, että löytyisi empatiaa voimankäyttöön. Eli aina kun me kohdataan niin sanotusti se asiakas, on sitten ammattiryhmä kuin ammattiryhmä, niin me ei aina katsottaisikaan sitä, että onko sillä niinku tukka niinku räjähtänyt ja minkälainen parta sillä on ja miten se näyttää niinku ulospäiltä, vaan mitä sen sisällä on. Pieni tyttö tai pieni poika, jota elämä on voinut potkia päähän jo mennen tulla ja palatessa. Mutta pahimmassa tapauksessa siellä olisi, vaikka lastensuojelulaki
sen pitäisi suojella lapsia, niin pahimmassa tapauksessa lapsen tai lasten isällä niin Suomessa on samanlainen asema kuin mustilla veljillä puuvilla pelloilla, eli sitä asemaa ei ole. Siis kun mennään takaisin orjuuteen aikaan, niin tämä on aika rankka esimerkki, mutta se pitää ikävä kyllä paikkaansa. Mulla on monia esimerkkejä asiasta. Ja siis jos sattuu niin että avioiden jälkeen toinen osapuoli heittäytyy todella hankalaksi jostain syystä, niin miehen asema on jostain syystä, vaikka sen pitäisi olla tasavertainen, niin jos naiset puhuu tasa-arvon puolesta, niin tässä asiassa kyllä miehet on ihan spitaalisia rakkeja silloin, kun mennään siihen pahimpaan skenaarioon, että se ex-vaimo haluaa käyttäytyä sillä tavalla. Normaalitilanteessahan niin ei käy, mutta kaikille ex-vaimoille ja kaikille siinä tilanteessa olevillekin toivotamme rakkautta ja asioiden selviytymistä, koska lasten etu on ainut, mikä merkitsee noissa asioissa. Aikuisten pitää pystyä hoitamaan itse asiansa sillä tavalla, että niiden lasten elämää ei siihen sekoiteta. Nyt lähti minun moralisori, mutta tuo pointti ei ollut moraalinen. Ajattelen mun aikaa. Ajattelen, kun minun aikaa, niin ensinnäkin joutui poikakotiin kasvatuslaitoksiin 15-vuotiaana linnaan. Kaikki mun kaverit, jotka oli, ydinjoukko oli 15-vuotiaita reppuselässä linnaan, niin lasten asema on siitä parantunut, mutta nyt kun ajattelet Ruotsia tai jotain muuta, se on kääntynyt niin kuin nurinpäin. Siellä käytetään hyväksi näitä elementtejä ja me ollaan viimeiset muuten, jotka on Kuopion lääniltä karannut sisältä, että on mulla jotakin merittäjää niin kuin tuoltakin puolen, niin karkureista 3 oli 15-vuotiaita. Ensimmäiset luodit tuli muurille. Ei kukaan ole puhunut meidän hyvinvoinnista tai muusta. Nuorisovankilassa oli tosi tiukka. Se oli tiukin vankila, missä mä oon ollut. Ja ensimmäiset ventit, kun vedettiin, niin ne oli linnassa sen takia, että pääsi edes hetkeksi pois sieltä. Tai eristyssellissä karkureissun jälkeen kurkku auki. Niin ei se ollut sen takia, että oli niin itsetuhoinen, vaan tuntui, että on pakko päästä ulos. Sitten siirretään erityiskuljetuslia jonnekin Turkuun, tosi kovaan vankilaan. Niin mä olin 19 ja mut siirretään vankimielisairaalaan Turkuun, joka oli ihan pimeä paikka. Ihan. Jos joku on pimeä paikka, niin se oli pimeä paikka. Aamulla kuulutettiin Tuppurainen aamulääkkeen, niin tuli hoitaja kysyi, että miksi sä et tuo hakemaan, että kun iltalääkkeet ytisee vielä niin paljon, että se sängystä ylös. Niin tavallaan se suojelu, niin sieltä on tultu nyt vähän eteenpäin. Mutta sitten siinä on suuri vaara, että nyt ruvetaan tavallaan niin kuin kukaan ei ole enää lapsi tai kukaan ei ole enää vaan. Kyllä musta niin kuin vastuuseen teosta pitää joutua. Ei se muuten, kyllä mä näen tänä päivänä, että se mikä mut pysäytti, mietin, että mä olin ennen 25 ikävuotta 7 vuotta linnassa, niin kyllä se kertoi aika kovasta niin kuin putkesta niissä vuosissa. Niin mua ei pysäyttänyt se, että oli verbaalivirtuoosia saarnamiehiä tai joku tämmöinen psykologi tai psykologit sanoo, että sä et elä 30-vuotiaaksi, sä kuolet koiran kuoleman niin kuin kaveriskin. Yli 200 kaveria joko tapettu, tehnyt itsemurha tai kyllä yliannostukseen. 200, Joo. Yli 200. Joo. Ja epänormaalilla tavalla, niin niiden tilanteiden keskellä, niin mikä mut pysäytti, niin oli 15-vuotias rippikoulutyttö, joka tuli vankilaan muun ryhmän kanssa. Ne tuli se tyttö sanoi vaan, että mitä hän oli kokenut rippikoululeirillä. Ja jos nyt saa sanoa, niin se tyttö sanoi vaan, että minä annoin elämäni Jeesukselle. Se Saara oli siinä. Täällä saa sanoa ihan kaiken. Joo. Katoin sen tytön silmiä, niin tiedätkö, sieltä oli semmoinen puhtaus ja aitous, mitä en ole nähnyt aikoihin. Sitten se tyttö hymyili, niin mä muistin ne lapsuuden unelmat ja haaveet. Ja se tyttö oikeastaan pisti mut ajattelemaan, että tätäkö tämä oli. Toinen oli, kun mä olin Raudoissa sairaalassa, oli tehty vatsahuurti, jota kaula laitettu kuntoon, niin tuli nuori sairaanhoitaja, joka tuli vuoteen vierelle ja katsomaan ja sanoi, että miksi nuori kaveri tuhlaat jotakin noin arvokasta kuin elämä. Niin mä tajusin vaan, että mussa on jotakin, joku näkee mussa jotakin. Niin kun sä puhuit tuosta lapsen asemasta ja muusta, niin meidän pitäisi aina suojella sitä elämää, joka meissä on. Toivo. Kaikissa teissä ja meissä on se kaikkein arvokkain asia, eli se elämä. Ja vaikka jotkut on yrittänyt sitä dissata itse kullakin matkan varrella, niin vaikka tässä on 3 pastoria,
niin fuck that. Koska siis elämää ei saa kukaan teiltä dissata. Se on korvamaton, ainutlaatuinen ja pitäkää siitä kiinni. Koska jos joku ihminen, oli se minkä ikäinen tahansa tai kuinka läheinen tahansa, jos se jollain tavalla väärin käyttäytyy teitä kohtaan, niin se on väärässä. Syy ei ole teissä. Eli siis jos voitaisiin tehdä, niin kuin sanoit aikaisemmin, että Alavuudella on vielä tämmöistä meininkiä, jossa niin kuin, lapset pääsee ajelemaan traktoreilla ja tekemään asioita. Ja niin kuin joskus aikoinaan on ollut, mä väittäisin, että ennen on ollut kaupungeissakin, jos olen asian oikein antanut itselleni kertoa, niin tämmöinen vähän vastaavanlainen meininki, mikä nykyään on enää parhaimmissa maaseutupaikoissa, että lapset saa olla lapsia ja tehdä asioita, eikä niin kuin pelätä joka asiaa. Kun mä olin lapsi, mä en edes tiennyt mikä on punkki. Ei tai tiesin, oli Lepän lehdessä oli punkkeja. Se oli ainut punkki, minkä mä tiesin. Silloin juostiin heinäpellolla sortsit jalassa, paljain varpain, ja se oli ihanaa. Ja yleensäkin elämästä pitää pystyä nauttimaan, mutta nykyään monet asiat on kääntynyt päälailleen. Tämä ohjelma yrittää, tai ei vaan yritä, vaan tekee omalla panoksellaan sellaisia asioita, jotka toivottavasti saa teidät, rakkaat ihmiset, siellä miettimään vähän näitä asioita, että mikä se nyt olisi paras juttu omalle elämälle. Että se ei välttämättä se, mitä sanotaan mediassa tai mitä muut sanoo tai ajattelee, niin sehän ei välttämättä resonoi sinua, niin älä sitten tee semmoisia asioita. Pakko sanoa yksi esimerkki entistä tyttöystävästä, jonka äiti oli niin vahva persoona, että hänen työpaikallaan oli joku debatti jostain asiasta ja kaikki muut henkilöt oli tiettyä mieltä jostain asiasta, mutta tämän tyttöystävän äiti oli sitten ainut, joka oli eri mieltä, mutta se oli niin vahvasti eri mieltä, että ne kaikki muut muuttivat mielipidettään sen takia. Eli jos olette epävarmoja, niin älkää seuratko joku, joka on vaan vahva ja sanoo jotain, vaan seuratkaa sitä, mikä teille on hyvä. Ei mun tie ole välttämättä teille se tie, eikä teidän mulle. Se pitää vaan löytää juttuja. Mä oon löytänyt sen todella infernaalisen hankalien vaiheiden kautta, vaikka mulla ei ollut minkäänlaisia huume- tai vastaavia väkivalta tai muita semmoisia asioita, niin oiskin ollut, mieluummin olisin valinnut ne, vaikka en vähättele, teillä on ollut todella helvetillisiä juttuja, enkä missään nimessä haluaisi ja pystyisi ottamaan semmoisia vastaan, mutta näin niin kuin, jos ajatellaan, että yksin joutuu selvittämään kaiken, ettei ollut ketään semmoista, joka olisi, mulla ei ole semmoista, me ollaan Pohjanmaalla, niin tulee positiivisena kateellisuuden aiheena, voin heittää, itse en ole siis kateellinen oikeasti, mutta Dudesonit, joita dikkaan suuresti, niin niillä on tämmöinen hyvä posse jo lapsuudesta asti, niin kuin olen lukenut Samuli Edelmanista ja muistakin, että on tämmöisiä ystäviä, jotka on valmiit tekemään mitä tahansa. Jos vaikka sulla talo palaa, niin sitten kaverit rakentaa sen tilalle niin kuin on entisaikaan tehty. Nykyään ne käy kusemassa liekkeihin ja ottaa Instagramiin kuvia, jos hiukan karrikoi. Mutta Dudesonilla ja muilla on ollut tämmöisiä kavereita, jotka on niiden ystäviä, jotka on edelleen niiden ystäviä. Ne on valmiit tekemään toistensa eteen mitä tahansa. Mullakin on ystäviä, mutta ei sellaisia, jotka jos vaatii niin kuin todella paljon, jos vaatii paljon aikaa joku asia, että pitäisi käydä jotain juttuja läpi, niin tässä ohjelmassa juuri tällä hetkellä voitte katsoa ruudusta numeroita, jossa sellaiset henkilöt, joka minäkin olen ollut, joka on tarvinnut apua johonkin asioihin. Mulla ei ollut siis huume eikä rikos eikä alkoholi eikä tämmöistä ongelmaa ikinä, mutta joka tapauksessa ne, joilla on mitä tahansa ongelmia, niin voitte ottaa screenshotin tai laittaa pausille ja katsoa sieltä ja soittaa. Kukaan ei ole kuitenkaan yksin tässä, paitsi minä olen ollut, mutta mä oon löytänyt sen, mä oon mossannut ACD siitä keskellä yötä ruokasalin pöydällä ja terapioinut itseni, mutta se on ollut pitkä tie. Miten
sinusta tuli rikollinen ja sinusta. Mistä se sai alkunsa se juttu, kun te olette kuitenkin, te kaksi ainakin kohtuullisen hyvästä tai niin kuin normaalista perheestä. Ja sulla oli haasteita sillä saralla enemmän, mutta se olisi mielenkiintoista kuulla, niin kuin, sä olit Kuopiosta. Mistä te olette alun perin? Olin Tampereelta, mutta muuten 11-vuotiaana Kuopioon ja siitä lähti mulla se, että mä menin kuopiolaiseen kouluun ja multa tultiin kysymään, että mistä KK sä oot muuttanut? Mä sanoin, että tiedäthän Mansesta nääs ja me ruvettiin kiusaamaan mun puhetyylin takia. Ja joitakin on kiusattu vuosikausia, mua kiusattiin 2 päivää. Ja sen takia, että niiden 2 päivän aikana mä kovetin itteni ja mä päätin, että kukaan ei hypi mun silmille ja heitin elämäni ylle sen roolin. Ja se rooli kantoi 0-100 aika nopeasti. No joo, se kantoi niin pitkälle, että 24-vuotiaana sitten elämänmuutoksen jälkeen mä niinku tajusin sen, että nyt mä oon niinku aito itteni. Sen jälkeen, kun mä olin kasvanut aikuiseksi ja elämänmuutos oli tapahtunut. Niin... Tarkoitin siis vauhtia, en sitä, että sä olisit tullut 0, vaan sitä nopeutta, että 2 päivää, niin ihan hillitön. Joo, 2 päivän aikana mä niinku ajattelin, että tästä ei ole mitään muuta tietä. Eli joko alistua tai sitten nousta päälle. Ja mä valitoin sen päälle nousemisen ja se oli mulla se tie ja sitten pikkuhiljaa se vaan lähti siitä kovenemaan, että 12-vuotiaana se rooli heitti mulle sen, että mä rupesin käyttää alkoholia ja 16-vuotiaana tuli huumeet ja sitten sitä piti ruveta rahoittaa. Minkä ikäinen sä oot nyt? Mä oon 53. Mutta siihen aikaan, mikäli tietoni pitävät paikkansa, niin huumeet on ollut aika harvinaista. Nykyään ei ikävä kyllä ole, mutta siis miten... Joo, no se oli niin sanottu se toinen huumeaalto alkoi tulemaan, eli sitä ennenhän oli ollut totta kai sodan jälkeiset kaikki heroinit ja amfetamiinit, mitä oli apteekissakin myytävänä, mutta sitten niin sanottu kannabishan, sitähän pilveä oli tietenkin 60-luvulta ja sieltä lähtien tullut ja sitä oli silloinkin, mutta silloin 80-luvun loppupuolelta ja puolenvälin jälkeen tuli se toinen amfetamiini, niin kuin, tai oikeastaan semmoinen amfetamiini aalto, mitenkä sanotaan, ja siihen mä lähdin mukaan sitten. Se oli niin kuin seuraava sukupolvi. Ne kaverit, kun me jouduttiin vielä Köpiksestä ja Tukholmasta etsimään ja oli pieniä nyssäköitä ja salaperäistä sähmintää, niin ja opiaattijohdannaisia vedettiin, niin se oli vielä niin kuin kallista, mutta seuraava sukupolvi ja mun kaverit, jotka oli, ne rupesi tippua amfetamiiniin kaikki. Se on KK-ryhmä. Mikä ikäinen sä oot? Mä oon 65. Entäs sinä, Jimmy? Mä oon 40. Joo, eli tässä on niin kuin 3 sukupolvea tosiaan. Kyllä. Se on aika mielenkiintoista niin kuin nähdä, kun haluatte, niin voitte heittää myöskin lisää tämmöisiä sukupolvieroja, miten niin kuin, huumemaailma tai rikollismaailma tai mikä tahansa näihin aiheisiin liittyen, niin miten se niin kuin on ollut esimerkiksi sun aikana sitten, miten ne on eronnut toisistaan, mutta haluatko sanoa vielä tästä alusta, mennään muihin myöhemmin sitten, mutta siis kun puhutaan tästä, että miten sinusta tuli rikollinen, niin onko tästä vielä jotain ennen kuin... No ei, 16-vuotiaana kun mä rupesin käyttämään pilveä, niin mä tajusin, että tähän ei niinku riitä se, että sano äitille anna rahaa. Vaan sitten mä lähdin myymään pikkuhiljaa pikkueriä ja sitten kun lähti amfetamiini tulemaan mukaan 17-vuotiaana, niin sitten oli pakko ruveta niinku kehittämään sitä rahaa enemmän. Mistä siihen aikaan saatiin huumeita sitten Kuopioon? No kyllä mä kävin pääkaupunkiseudulta oikeastaan sitten hakemassa. Heti kun 18 täytin, niin mä aloitin oikeastaan semmoisen reissaamisen. Mutta sitten näistä sukupolvista tuli vielä semmoinen mieleen, että sitten kun mäkin olin 80-luvun lopulla ja 90-luvun siinä vaihteessa siinä rikollisissa kuvioissa, niin Kure oli samasta kaupungista. Ja sieltä aina sanottiin, aina kuului niin kuin vanhoilta äijiltä, niitä, jotka oli Kuren kanssa samaa ikäluokkaa, että Kure selvisi. Ja Kure oli sellainen ja tällainen, ja mä tiesin, mutta mä en tuntenut häntä. Ei mitään tietoa ollut, ja nyt sitten kun itse on elämä muuttunut ja tulin uskoon sitten 93 talossa, niin mä jossakin vaiheessa rupesin tekemään tuonne TikTokkiin semmoisia vanha Venkula-videoita. Ja mä en niinku halua pullistella siellä mun menneisyydellä, niin se on mun aina mukana. Ja mä elän mun menneisyyteni kanssa. Mä en oikein ymmärrä, mitä pullisteltavaa siinä olisi, että on ollut rikollinen. Joo, mutta kun sillä voi joku dissata. Mä ymmärrän, mutta se oli niin mun näkökulma vaan. Kyllä, mutta siis, joku voi sillä pullistella. Totta kai. Ja mä en ajatellut sitä ollenkaan, niin sit mä laitoin yhdelle nuoremman sukupolven, tämmöiselle Simin ikäiselle, laitoin viestin, että kun mä tiesin, että se oli kattonut näitä mun TikTok-videoita, että
että tuleeko sulla semmoinen fiilis, että näillä jutuilla pullistellaan? Sanoo, että ei mitään, että anna mennä vaan, että hienoa, että nuoremmatkin tulee tietää, mitä tämä homma on, että legenda elää. Tämmöinen tuli se ajatus. Ja ihan samalla tavalla silloin 90-luvun vaihteessa Kure oli siellä se, että me tiedettiin, että vaikka me oltiin ihan pihalla siitä sen elämänmuutoksesta, mitä kautta se oli niin kuin hengellisen juttujen kautta tapahtunut. Mutta tiedettiin ja arvostettiin sitä. Ja tänä päivänä vieläkin niin se semmoinen arvostus löytyy sieltä, että se ketju, että tavallaan toinen toisensa tietää tuolta menneiltä vuosikymmeniltä. Kauan sulla kesti siitä, kun miten sä itse koet sen, koska sun NS-rikollinen ura alkoi, niin montako vuotta se kesti, ja koska sä tulit uskoon 93 sanoit. 94. 93, joo. 93, niin, eli sama kysymys kaikille, eli kauan se rikollisuudella kesti ja uskoon tuleminen 93, ja sitten näin. No se oli varmaan toistakymmentä vuotta, 10 vuotta siinä meni, että jos mä aloitin tekemään rikoksia jo, mutta sitten taas katsottava se, että totta kai laki sanoi, että autovarkaudet ja kilikalikeikat, niin nehän on kans rikoksia, niin niitä haluttiin tekemään jo ennen 15 vuotta. Mutta sitten taas mä itse katson sitä oikeastaan... aikaa. Niin, mä katson sitten taas sitä niinku... Taksvärkki. Niin, se oli semmoista nuoruuden hölmöilyä, mutta sitten tiedätkö, kun sä lähdet siihen, että sä teet rahaa, tai sä teet rikoksia sen takia, että sä elät ja teet rahaa. Niin silloin mä katson siitä, että siitä mun rikollinen ura alkoi siinä 17-vuotiaana. Mites Jimmy? No lähdetään nyt siitä. Mähän on kaikin tavoin erilainen kuin nämä kaksi herrasmiestä. Mä oon ainut oikea pohojalainen tästä porukasta. Eli mä oon kauhavalaista sukua, mutta Kuortaneella pienellä paikkakunnalla kasvanut. Eli myös se ero, että mä en ole niin kuin kaupungissa. Että mun story on sillä lailla hyvin erilainen. Mä oon lapsuuden ja nuoruuden elänyt 5000 ihmisen paikkakunnalla, toki Seinäjoen kyljessä. Ja Paljon Seinäjoella muuten on jengiä? Siellä on vajaa 60 000 nyt koko se alue. Niin paljon? Joo, siihen on liitetty Peräseinäjoki. Mitäs Kuopiossa nykyään? Kuopiossa on varmaan... Olisiko 120 000? Onko niin paljon? Niin paljon? Joo. Se on kyllä ihme, että sinnekin joku vielä menee. Joo, eli mä oon niinku maalaispoika ja minä otin mun mallin meidän naapurin äijästä, jota poliisit kuskaili edes takaisin ja jolla oli sellainen maine, että se ottaa paljon viinaa ja tekee sitten typeriä asioita. Mikä sua resonoi siinä, että sä otit mallin siitä? Se, miten ihmiset suhtautu siihen kylällä. Eli esimerkiksi oli sellainen pieni kyläkauppa, kun menin sinne pikkupoikana ostamahan leluihini patteria tai tikkaria tai jäätelyä, ja niin kun se ukko osui sinne kaupalle yhtä aikaa, niin mä huomasin, että ilmapiiri muuttui. Ne pelkäs sitä. Ihmiset oli varuillaan. Ja mä kiinnostuin siitä, ja sitten mä ynnäsin päässäni, että siihen liittyy sillä alkoholi ja rikollisuus. Ja mä päätin, oikeasti mulla on selkeä hetki 5-vuotiaana, jolloin mä tein päätöksen, kun mun isä ääneen sanoi, että mitä hän taas on tehnyt, kun poliisit talutti naapurinukkoa, niin mä päätin, että mä alan isona juopoksi ja rosvoksi. Ja 5-vuotiaana, aika todella suuri. Se oli niihin aikoihin, kun lopetin pyhäkouluun. Se, että kun puhutaan, että koska olen aloittanut varastamisen, niin varastin Uuden testamentin pyhäkoulusta ja pyhäkouluopettaja soitti meille kotiin ja sanoi, että teidän poika on varas. Se on varastanut Uuden testamentin, se pitää palauttaa. Miksi muuten varasit Uuden testamentin? Muuten vaan? Koska yksityiskohtia en muista, mutta sillä pyhäkoulukerralla sellaiset Uudet testamentit, mitä jaetaan ilmaiseksi, Gideonit tekee hyvää työtä, niin laitettiin siihen pöydälle ja niitä sai selailla. Ja jotain se jutteli Jeesuksesta ja mä muistan, että se oli aika mielenkiintoisen kuuloinen tyyppi. Ja mä ajattelin, että mä haluan lukea tästä lisää. Ja kun pyhäkoulu loppui, mä siis luulin, että ne jaettiin omiksi. Mä en varastanut edes tahallani. Otin sen Uuden testamentin mukaan, koska olin oppinut lukemaan jo, että voin kotona lukia ja sitten tuli tämmöinen varkausepäily, niin mä lopetin sitten pyhäkoulu ja mä palasin itse asiassa Raamatun ääreen sitten vasta vankilassa seuraavan kerran. Mutta paluu siihen, kauanko kesti. Mähän en ole ollut yhtään niin tekijämies kuin nämä, että mä oon sellainen varmaan se työharjoittelu on ollut ikäni, että mä oon sekopäisenä tehnyt lähinnä päähänpistoista suurimman osan, että ehkä väkivaltarikokset on ollut enemmän sellaisia suunniteltuja, mutta mulla on myös semmoinen reilu 10 vuotta voisi varmaan laskea, että minkä mä ajattelen, että mä oon elänyt selkeästi sellaista elämää, jota päihteet ja rikollisuus ohjaa. Minkä ikä olit sä, mitä sä olit 24 tai silloin, kun sä tulit uskoon? Joo. Minkä ikäinen sä olit, kun sä tulit? 23, pikkusta ennen 25. Katos, perhana.
23, 24 ja 25. Ja sitten toitte tässä ja kaikki entisiä kriminaaleja ja nykyisiä pappeja ja kaikki Pohjanmaalta ja noin saman ikäisenä tullut. Että siis... Pitää korjata, että kaikki ollaan pastoreita. Joku voi tuolla mielessä pahoittaa, että ei ne pappeja ole. Me ollaan pastoreita. Miten se pastori nyt eroaa sitten papista? No, luterilaisen kirkon papit on pappeja. Se on vaan tämmöinen. Niin. Meillä on kyllä kaikilla pastorin valtakin. Mutta meillä ei ole pappis-nimitystä virallisesti, siis tämä on tittelillinen. Mun hyvä ystäväni korpikalani Jonne Järvelä on myöskin pappi, mutta vain Floridassa. Myöskin hänen jaksonsa löytyy Noble Fitin syvyyksistä ja siellä myöskin on todiste siitä, että Jonne on Floridassa pappi. Nimittäin en tiedä sen enempää taustoista, mutta pitää näin kysyä sitä. Mutta siis, miten sulla, kauan sulla, siis sullakin oli se 10 vuotta noin kesti, ja siinäkin on yhtäläinen, mitäs sulla? No mulla taas oli sellainen, että mehän asuttiin kaupungin taloissa, jossa oli paljon lapsia, että tavallaan semmoinen määrätynlainen rikollisuus tai tämmöinen epäsosiaalisuus oli, että mehän alettiin imppaamaan alle 10-vuotiaana. Silloin imppaamiseen esimerkiksi Lahdessa kuoli paljon nuoria ja imppaaminen oli, vedettiin kumiliimaa, vedettiin tinneriä. Ja... Minkä ihmeen takia? No sen takia, kun se vaan tuli ja piti paeta ehkä sitä todellisuutta. Mutta eikö se nyt, tietysti on tosi nuori, mutta se, että eikö tullut koskaan mieleen, että se ei ole ihan niin kuin parhain ratkaisu eikä terveellisin? Se on yksi, mikä meillä on, että kun puhutaan riippuvuuksista, niin yksi on aineriippuvuus, mutta yksi on sosiaalinen riippuvuus. Tämä sosiaalinen riippuvuus oli se, joka muutkin veti, niin itsekin veti. Ja mä muistan, että esimerkiksi kumiliimasta lähti paljon enemmän kuin jostakin muista hallusinogeneista. Siinä lähti niin kovat kuviot, tai sitten vedettiin amosyltkofeiinia yli, niin se oli tosi vahvoja halluja. Ne oli sitä aikaa, niin kun tuli nämä viralliset huumeet. Niin niitä oli, ja sitten mä olin 15. Se olisi elämä voinut mennä eri tavalla, kun äiti kuoli. Mä en tullut isäpuolen kanssa toimeen, ja isäpuoli oli semmoinen, että sillä oli just tämä, että sä teet kun mä sanon, niin kuin mä sanon. Ja mä ajattelin kerrankin aamupuuroon sen ja laitoin sokeria puuroon, niin ukko sanoi, että älä mätää sitä sokeria siihen puuroon niin paljon, niin mä mielessäni ajattelin, että kun ukko kerran vedän puuroon niin paljon sokeria kuin haluaa, ja oli ollut joku 5 vuotta linnassa ja aamupuuroon söin ja ripottelin sokeria, niin 1-2 tajusin, että hyvänen aika, minä saan laittaa sokeria niin paljon kuin haluaa, mutta rupesin miettimään, mitä se oli maksanut mun elämässä. Niin sanotaan 4-15-vuotiaana alkoi rikollisuus, kaikenlaista pientä varasta, mutta mä olin kumminkin kiltti poika. Avasin mummoille ovia ja aikuiset sanoi, Markku on niin kohtelias ja kaikki, mutta sitten kaveripiirissä toista. Sitten kun äiti kuoli, niin isäpuoli tuli yksi yö, veti nyrkillä suoraan. Kun sanoin, että jos saanut selkää, niin mulle tuli ensimmäisenä mieleen, että mä oon saanut turpaa selkää. Niin niiden tilanteiden keskellä löin takaisin. Ja se oli mulle niin iso paikka, kun oli opetettu lapsesta lähtien, että kunnioita isäsi ja äitiäsi. Mä sanoin aamulla isäpuolelle, että mä lähden kotoa pois. Pikkuveli oli 5-vuotias. Mä läksin kotoa pois ja asuin kellareissa ja vielä alussa yritin pitää hommaa kuosissa, mutta sitten tuli tämmöinen väärä ajatus, että vapaus on sitä, että saa tehdä mitä haluaa. Enkä ymmärtänyt, että todellinen vapaus tekee oikeita valintoja. Ja siinä tuli rikokset ja siinä tuli poliisit ja muistan yksi yksityiskohta vaan, niin yksi vanha poliisi otti mut kuulusteluun. Oli ainakin 40, nyt kun ajattelet, että ei kovin vanha. Muistatko nimeä? Markkanen. Markkanen otti kuulusteluun ja sanoi, että ei puhuta nyt mitä sä oot tehnyt. Niin Markkanen sanoi vaan, että kuule Markku, että hän näkee mihin tuo sun elämän suunta menee, että hän on nähnyt niin monia, että voitaisiko jotain tehdä. Niin tiedätkö sen mä nyt käytän sitä katukieltä, että sen kytään, sen poliisin sanat jäi mulle niin syvälle mieleen, että mä muistan vieläkin sen poliisin nimen ja muistan sen poliisin. Se ei välittänyt mitä mä oon tehnyt, vaan minusta. Mistä alusta oli puhe, että jokainen on ainutlaatuinen arvokas, niin se jätti jäljen tänne, vaikka se matka jatkui. Ja mulla kesti siitä 15-25 ja mietin, jos se oli 10 vuotta aktiiviuraa. Simille muuten, että se, että on ollut paljon linnassa, ei todista kyllä ammattitaidosta yhtään mitään. Ei, kun mä menisin sitä, että mä en ole tehnyt rahaa. Niin. Tosi siinä jotakin onnistui, mutta kyllä enemmän oli tätä. Niin se oli jännä nähdä, että nämä asenteet muuttuu. Alussa oli semmoinen Robin Hood-mentaliteetti, että varastetaan rikkailta. Unohdettiin kyllä jakaa köyhille, mutta mentaliteetti oli se.
Viimeiset rikokset oli törkeä ryöstö, 3 poliisin pahoinpitelyä, vangin karkaaminen. Ajattele vangin karkaaminen, joka pitäisi olla palkittava teko. 7 kuukautta vankeutta. Musta niin kuin se, että laitostuu ja on linnassa, niin se on rangaistavaa. Mutta jos joku haluaa ulospäin, niin se pitäisi olla jollakin tavalla, että tuossa on vielä potentiaalia. Mun piti sanoa tuosta jo aikaisemmin siitä, että pitäisi saada niinku rakennettua tämä vankila-uudistus pitäisi tehdä sillä tavalla, että ne rakennettaisiin semmoisiksi ne paikat, että se kierre saataisiin katkaistua jollain tavalla. Niin, että siis että siellä pystyisi, niin kun, kyllähän siellä pystyy opiskelemaan uutta ammattia ja näin, mutta että se saataisiin se koko mentaliteetti muutettua. Mä en tiedä, miten se tapahtuisi, en ole siellä ollut, mutta se, että pitäisi olla joku perustavaa laatua oleva muutosmahdollisuus siihen, että ne vangit, kun ne pääsee vapaaksi, niin sen jälkeen se kierre ei enää jatkuisi. Pitäisi jotenkin vaikka tehdä joku siihen vankeuteen sijoittuva tai kuuluva uusi sijoitus ihan eri ilmapiiriin, ihan eri paikkakunnalle, toiselle puolelle Suomea tai jotain, että ei olisi ne samat piirit heti odottamassa siellä. Tai jotain, miljoona muuta asiaa tietenkin myös pitäisi tehdä. Mutta siis mitä teillä tulee mieleen, että mitä siellä voisi tehdä, että se kierre voitaisiin katkaista? Anna mä sanon, no niin, mulla on... Anna mennä vaan. K.J. Long, entinen vankeuden ylijohtaja, sanoi, että on 4 tapaa päästä vankila- ja päihdekierteestä pois. Se on ensimmäinen tapa, joka on yleisin, on kuolema. Se on toinen tapa on uskoon tuloa. Se on, että 3. tapa on AA tai tämmöinen yhteisöllinen yhteisö. Eli jollakin tapaa kokee. Ja 4. tapa voi olla hyvä ihmissuhde. Niin meillä on kaikilla varmaan sama tarina, että tämä sosiaalinen ympäristö muuttuu. Ei me kavereita hylätty, mutta tavallaan meillä niin kuin uskontulon myötä vaihtui se kaveripiiri, elämänpiiri, arvopiiri, että se ei ollut mitään niin kuin hylkäämistä, mutta jotenkin sen näen siinä hirmu tärkeää, että toki mä kuopiolaisena suurkaupungin asukkaana muutin ensin Iisalmeen ja kuopiolaiset kuittaili siitä, että Markku on iloinen poikia, mutta se oli mulle hyväksi. Joo. Kyllä sitten niin toi semmoiset samat ajatukset tulee niin mieleen, että mitä pitäisi pystyä tekemään, niin tänä päivänä päihdeongelmaisten ja rikollisten kanssa tekeminen on tosi henkisesti raskasta, mutta mulla on ihan samanlainen kokemus. Mä olin 21-vuotias ja mä olin vankeusvankina ja poliisit sai oikeudelta eri... Vankeusvanki. Niin, mä olin vankeusvanki, eli en ollut mikään tutkintavanki, enkä mikään tämmöinen näin. Eli istuin sitä tuomioon. Niin, istuin sitä tuomioon, niin sitten poliisit, se oli keskusrikospoliisi, haki oikeudelta lupaa vankeusvankina siirtää mut Pasilan niin kuin poliisivankilaan tutkinnallista syistä. Ja sinne menin sitten ja siellä oli sitten samanlainen kyttä oli, että se tuli kerran, mut haettiin kuulusteluihin ja se sanoi mulle näin, että KK hei, että tässä pöydässä on istunut niin paljon samanlaisia kavereita kuin sinä, että sä kuolet tuohon juttuun. Ja rooli piti pitää päällä, sitä ei voinut näyttää, mutta kyllä mä muistan, kun mä menin sitten, vietiin takaisin sinne Pasilan poliisitalon selliin, niin mä niin kuin jäin miettimään, että olikohan toi ihan tosissaan. Et kiinnostikohan sitä, että kuolenko mä vai en. Ja kyllä mä tiesin sitten jälkeenpäin, että sitä kiinnosti se. Mutta sä oot pitänyt siis, olenko oikeasti, että tämä KK-lempinimi tulee nimenomaan kuoleman kauppias. Ja sä oot pitänyt sen kuitenkin nytkin, kun vaikka sä oot ollut pitkään uskossa ja pastorina, niin sä oot kuitenkin pitänyt sen. Joo, lähtökohtahan on se, että KK-nimi tuli mulle Kari Korhos nimestä. Niin, sitä mä alussa sanoinkin, mutta... Kyllä. Ja mulla oli Soliver Suzuki PV ja siinä sivuboksissakin oli KK-kirjaimet, mutta sitten oli sellainen tilanne, mä en muista niitä vuosilukuja, mutta se oli 80-luvun loppupuolta ja oltiin myyty aineita jo jonkun verran siinä ja sitten mennään, Kuopiossa oli tämmöinen kapakka kuin Seiska, menin siihen tiskille ja mun kaveri tuli siitä vierestä, tuli siihen mun jonoon ja se katsoo mua tällä tavalla ja sanoi, että no kato, kuolemankauppiaskin itse. Ja just oli sitten kuollut 2 kaveria näihin juttuihin, aineisiin. Ja se vähän kolahti muhun silloin, mutta mä en sitä niinku pitänyt sitten niinku minään, koska nämä kaverit, jotka oli kuollut, niin ne oli aineiden käyttäjiä ja vankilakavereita aikaisemmin ja en mä koskaan silloin, kun mä möin aineita, niin enhän mä kokenut itteni rikolliseksi.
että kuitenkin aineita ja ainekauppioita ei ollut silloin niinkään paljon, niin mä kuvittelin itsestäni, että mä oon niin kuin joulupukki. Että mä teen niin kuin hyvää. Ja mulla oli semmoinen systeemi kuitenkin, että mä vedin sitä itse, mitä mä möin, ja mä en koskaan lyönyt päihin, eli blandannut mitään. Ja jos piti myydä, niin mä möin sitten kalliimmalla sen. Että se ajatusmalli oli kuitenkin sellainen, mutta sieltä löytyy varmasti näitä taustalta ihmisiä, niin kuin oli kriminaalihuollon Arja ihan äärettömän hieno ihminen. Hän oli vaikuttanut Kuren elämään ja samoin oli mullekin, että mun olisi pitänyt mennä ehdollastapaamisiin, niin mä en ollut mennyt, niin se laittoi mulle tämmöisen kirjeen, mikä alkoi suurin piirtein, että hei Kari rakas. Tuommoisia ihmisiä pitäisi olla niin paljon enemmän, joo, jotka oikeasti välittää. Ne tekee niinku sen hommansa sillä tavalla työtä tehdä, että se nimikyltti otetaan välillä pois ja siihen tulee vain ihminen. Ja niinhän sama tilanne oli silloin, kun mä tulin siviiliin ja mä en tuntenut mitään muuta niinku ihmisiä kuin rosvoja ja narkomaaneja, koska mä olin itse ollut semmoinen. Ja mun uskontolinen jälkeen, sitten kun mä vapauduin, niin mua rupesi pelottaa ihan sairaasti, että miten mä selviän ja miten mä pärjään omassa elämässäni, kun en mä tiedä, miten mä elän sitä elämää. Niin Kurre tuli mua vankilan portille vastaan ja kuvainnollisesti otti mua mun elämästä kädestä kiinni ja rupesi jeesaamaan. Ja 4 kuukautta asui vielä samalla paikkakunnalla ja vaikka oli omat seurakunnan pastorityöt, niin se haki mut aina mukaansa ja vei illalla kotiin ja sitten kun se vietti vapaa päivää, niin se soitti mulle kerran 2-3 kertaa päivässä, miten menee, pärjäätkö, onko kaikki hyvin ja se oli mulle niinku semmoinen aamupäivä ja iltalääke, että mä niinku selviydyin ja sopeuduin tähän yhteiskuntaan. Kurre on pelastanut käytännössä sun siihen, että sä oot pystynyt olemaan se, mitä sä oot nyt? No joo, sanotaan, en mä käyttäisi ehkä ihan pelastanut, mutta ihan äärettömän suuri sitä tarkoitin. Rinnalla kulkija. Jos sanon pelastamisesta pastoreille, niin siitä tulee tietysti erilainen kuva, mutta tarkoitin tätä. Se oli hyvä, oli Nikki Krutsin kokoukset Eestissä ja KK:lla ei ollut passit eikä nämä kulkuluvat kunnossa ulkomaille, niin mentiin Kuopion poliisilaitokselle, että vähän niin kuin puhumaan asiasta, että pääsisi kerran käymään, niin se oli hyvä, kun siinä oli Kolarin Kari oli vielä rikospoliisi, niin oli toinen KK. Se jutteli ja sanoi, että hieno muutos. Ja sitten sanoi jollekin naispoliisille, että tunnet sä tämän kaverin? Niin naispoliisi sanoi, että en tunne. Sanoi, että KK. No pitäisi, mutta tuntuu, että mä oon ratsannut sen kämpänkin monta kertaa. Niin se oli muutos. Ja sitten Kolari sanoi, että pysy vaan Kuren kanssa. Mä että ei auta kuule tässä, että pitää pysyä ihan jonkun muun kanssa kuin minun kanssa. Mutta sama ajatus tavallaan oli. Niin se oli aika merkittävä kumminkin se mulle itsellekin, että tavallaan rinnalla kulki. Ja siitä meillä on jokaisella kokemusta. On saatu itse olla rinnalla kulkijoita ja meillä on ollut. Mun aikaan tuli Sukevalla yli 30 vankia uskoon ja 10 vartijaa, niin se oli koomista, kun pamppujen kanssa rukoiltiin. Joku vanha vanki sanoikin, että tästä tummikätkänä jätkät ja pamput konttaa. Niin, että täältä lähettävä Sokevalle sörkkää tai kakolaa. Se muutos oli koko talon ilmapiirin muuttu. Että se tavallaan niin kuin, siinä oli huvittavia piirteitä, mutta sieltä tuli just tämä sama ajatus, mitä KK sanoi äsken, joka on meillä kaikilla, että Kure pysyy lujana, saat toivo meille jostakin paremmasta. Mahtavaa. Niin se toivon sanoma. Mistä muuten tulee Kuren lempinimi? Meidän talossa oli 7 Markkoa. Melanderin Make, Mäkisen Make ja sitten mun isäpuoli oli Kurki. Ja mä olin Kuren Make ja sen lyhennettiin. Entäs sulla? Hurma. Eikö sitä näe päälle päin, se tulee hiuksista. Eli Hurman kiehkurasta, jolla se oli alun perin kun yläasteelle menin, niin sitä koitti isot kun pojat. Tarkkaan katson, niin Joo, isot pojat tehdä sellaisen haukkuman nimityksen, huuteli Hurman kiehkura ja Hurma ja mä otin sen lempinimeksi. Niin mutta hyvä asenne. Joo. Se on loistava asenne, että jos on heitetty niin kuin kauniisti sanottuna pottuillakseen, niin kehtaa ihan suoraan puhua tässä, kun on 3 pastoria tässä vieressä, niin, mutta joka tapauksessa, niin, että sä oot kääntänyt sen voitoksi. Kaiken voi kääntää voitoksi. Lähes tulkoon kaiken. Mutta mä haluaisin myös tästä kaverit sanoi noista poliiseista, jotka näki jotakin, niin mulla ei ollut siinä vaiheessa poliisi, mutta siis vastaava kokemus justi tosta, miksi mäkään en mieti, että miten jollakin lakimuutoksilla taas, vaan justi se, että ihmisiä eri ammattikunnissa, jotka justi uskaltaa nähdä sinne syvemmälle. Mulla oli päihdekuntoutuslaitoksen Kankaanpään A-kodin silloinen johtaja Kari Siekkinen,
sellainen. Mä olin useamman kerran kyseisessä paikassa hoidettavana ihan alaikäisestä asti ja myös sitten täysikäisenä. Ja mun kohdalla oli aika moni ammatti-ihminen sitten hyvin epäammatillisesti sanonut suoraan, mitä niin kuin ajattelin, että mitkä on niin kuin mun mahikset. Ja sillä hoitoreissulla kun olin, niin silloin oli mulle sanottu, että jos ei jotakin muutu tosi radikaalisti mun elämässä, niin mä en tule täyttää 23 vuotta. Siitä lähdin niin kuin sairaalasta kuntoutukseen ja mulle tehtiin pitkä hoitosuunnitelma Kankaanpään A-kotiin, jonka sitten mun sossu lopetti kesken. Soitettiin kaiutin puhelu, jonka mä kuulin, ja ne sanoi mun kuullen sitten työntekijöille, että mun tilannetta on palaveerattu ja todettu, että mä oon nyt se klassinen toivoton tapaus, joka ei muutu, vaikka kuntoutettaisiin ja hoidettaisiin kuinka paljon. Että sen kaverin hoitaminen on yhteiskunnan varojen tuhlaamista ja näin ollen se hoidon maksaminen lopetetaan siihen päivään. Varsinainen motivaatiopuhelu. Se oli varsinainen motivaatiopuhelu. Mä olin varautunut olemaan vuoden kuntoutuksessa ja tämä puhelu tuli, kun mä olin ollut 3-4 kuukautta. Ja ei asuntoa, ei mitään. Ja silloin tämä johtaja, tämä Kari Siekkinen, jolla olisi ollut paljonkin perusteita varmasti suhtautua nuivemminkin. Mä olin yhden hoitoreissun yhteydessä varastanut talon uuden auton sun muuta sieltä ja niin kuin, ikäviä juttuja, etten kauhean niin kuin kiitollisella mielellä niin kuin aikaisemmissa vaiheissa. Mutta silloin mä olin tosissaan ja eka kertaa tosissaan, niin se pyysi mut toimistoon ja sanoi, että kuule Hurma, että mä oon kattonut sun touhua, että näyttää sille, että sä oot eka kertaa tosissaan, että sano itse, onko sä tosissaan. Ja mä sanoin, että joo, kyllä mä niin kuin oon. Ja sanoin, että mä oon huomannut sen, ja jos kaveri on tosissaan, niin rahan takia sen hoitoa ei lopeteta. Että sä oot täällä talonpiikkiin, niin kauan sun asiat niin kuin hoituu. Ja mulle se oli niin kuin, oikeasti ensimmäinen kerta, en tiedä kuinka moneen vuoteen, kun joku niin kuin kans näki niin kuin läpi ja antoi sellaisen niin kuin arvojutun. Ja se merkkasi mulle niin kuin tosi paljon. Älkää unohtako koskaan, rakkaat ihmiset, vaikka se oma elämä olisi hankalaa tai ei, vaikka eläisi ihan hyvää elämää, niin kuinka tärkeää on se, että saadaan jotain hyvää kanssa ihmisiltä. Niin kuin, kaikkihan me mieluummin otetaan halauksesta kuin nyrkistä, mutta siitä huolimatta niin kuin jengi käyttäytyy usein tosi negatiivisesti. Varsinkin ryhmä The Others kohtaan, mutta kuitenkin ne muut on tuolla joka tapauksessa. Olisi hyvä löytää jotain hyviä keinoja meille kaikille tähän, että elämä olisi parasta mahdollista. Ja pienillä arjen teoilla, mitä Kure on tehnyt pienenä jo avannut mummoille ovia, niin me voidaan olla ystävällisiä kanssa ihmisille. Niin kuinka mukava fiilis tulee siitä, jos ihan yksittäisesti vaikka kehuu on joku kivat vaatteet toisella tai hiukset mukavasti, sorry Jimmy, tai mitä tahansa pienempää, isompaa tai luonteeseen tai johonkin liittyviä asioita, niin tuodaan niitä kehuja ja positiivisia asioita. Newsflash, se ei ole koskaan sulta pois, päinvastoin, tulee itsellekin hyvä fiilis. Ja kun voi jakaa sitä positiivisuutta niin kuin Noble Fit-ohjelmasarja, niin samalla tavalla me voidaan arjen tilanteissa ystävien ja tietenkin perheenjäsenten erityisesti heidän kanssaan, mutta ystävien ja harrastusporukoiden ja työkavereiden ja muiden kanssa ja ihan tuntemattomien ihmisten kanssa. Jakaa sitä hyvää tuolla. Suosittelen lämpimästi. Top 3, tai ei vielä mennä siihen, ennen kuin kysyn top 3 pahimmat rikoksenne, joka ei tarvitse olla niin kuin mitenkään juuri, että mikä on se pahin ykkösenä, vaan ihan vapaamuotoisesti, mikä tulee mieleen. Mutta ennen sitä, niin mikä on niin kuin se, kun sä sanoit, tämä on nimenomaan sulle, kun sä sanoit sitä, sä oot ollut niin kuin kokenut olevasi joulupukki. Silloin kun sä jaoit omasta mielestäsi hyvää, joka oli kaukana hyvästä, koska huumeet, vaikka ne vähän aikaa saattaisi tuntua hyvältä, niin oletteko samaa mieltä, jossain vaiheessa kuitenkin ne on niin pahasta kuin voi olla, ihmiset kuolee ja joka tapauksessa sairastuu jossain vaiheessa hyvin usein ja voi menettää oman persoonallisuutensa, ei tunnista enää itseään ja muutkaan ei tunnista sitä käyttäjää ja siitä tulee rikollinen, koska pitää saada rahaa niihin ja menee niin kuin koko elämä. Niin nyt kun sä tiedät tämän asian eri tavalla, niin mitä sä ajattelet siitä joulupukki
teemasta, kun olit kuitenkin lähinnä sen vastakohta? No mä nyt ajattelen sillä tavalla, että niinku, mä käyn pitämässä koulutuksia tämmöisestä teemasta kuin aineiden käyttäjä, ajatus ja arvomaailma. Eli kaikki ne arvot, mitkä siellä jyllää ja niissä kuvioissa jyllää, niin nehän on ihan päinvastaiset kuin mitkä normaalielämässä. Ja ne ystävät ei ole oikeita ystäviä todellakaan. No joo, ystävät ei ole oikeita ystäviä. Että kaikkihan perustuu loppupeleissä hyväksikäyttöön. Eli sehän on niin kuin sairas ajatusmalli. Että jos me opetetaan lapsille esimerkiksi rehellisyyttä, toistemme kunnioittamista, vanhempien kunnioittamista, älä varasta, kaikkea tämmöisiä niin kuin normaali juttuja, niin aineiden käyttäjälle se on hyvin nopeasti, niin kaikki on ihan nuriniskoin. Se ei välitä enää mistään, kun on niin kovat tarpeet saada sitä lisää. Niin, ja sitten se on vaan se ajatusmalli. Tai en minä tiedä, kun en ole käyttänyt. Ajatusmalli ja arvomalli, millä mennään. Ja totta kai mä tänä päivänä ajattelen sen ihan eri tavalla. Mutta niin kuin aikanaan tehtiin mun elämästä kirjaa, sitä kuolemankauppiaskirjaa, niin siihen sitten poliiseja haastateltiin. Niin siinä just sanottiin, että yksi poliisi oli sanonut näin, en tiedä nimeä kuka se oli, mutta oli sanonut, että Koko on kaveri, joka ei koe tehneensä mitään pahaa myydessään aineita tai varastaessaan toisilta. Enkä mä tavallaan niin kuin kokenut. Se oli vähän sitä Robin Hood-meininkiä. Plus se tietenkin, en tiedä onko se teillä ollut tai sulla tässä tapauksessa, mutta usein ihminen, joka tekee jotain niin kuin tosi väärää, niin se jollain tavalla niin kuin oman tuntonsa ja selviytymisriittiensä takia selittää sen ja jotenkin sillä tavalla, että se olisi jotenkin oikeutettua ja hyvää, vaikka se tietääkin, että ei se ole, mutta kuitenkin valehtelee itse itselleen. Niin kuin monet ihmiset, jotka esimerkkinä vaikka se lasten vieraannuttaminen tai mikä tahansa esimerkki, jos tehdään vääriä asioita, niin se henkilö, joka tekee, niin jollain tavalla valehtelee itse itselleen niin kauan aikaa jostain omista taustoista johtuen, kun sillä on ollut haastava tausta vaikka sillä ihmisellä, niin sitten se oikeuttaa, että hän voi tehdä nyt tällä tavalla. Ja ihmisen, siis psykologia, jota olen jonkun verran lukenut joskus, sehän ihminen toimii sillä tavalla psykososiaalisena olentona, että jos sä tarpeeksi kauaksi aikaa uskottelet itsellesi jotain, niin sä voit uskotella olevasi joulupukki, vaikka sä oot paha pukki. Tai mikä tahansa asia, niin se voidaan, vaikka jos mä olisin rikollinen ja mä ampuisin teidät tästä näin, niin mä voisin selittää sen, jos mä en vois, koska mulla ei ole sellaista luonnetta, mutta joku voisi selittää sen jotenkin itselleen, että ei se ollut paha juttu, että noi ansaitsi kuolla, ne on jotain pahoja tyyppejä, että mä tein vaan hyvää tässä. Niin ihmisen mieli voi olla tosi sairas silloin, kun se selittää tämmöisiä, mutta jos mennään niin kuin alkulähteelle siihen, mitä me ollaan parhaimmillaan, niin me ollaan kaikki oltu tasa-arvoisia ja upeita yksilöitä, aitoja superihmisiä. Kyllä, ihan jokainen meistä. Silloin me ollaan synnytty vauvoina ja pieninä lapsina, ennen kuin vääränlaiset infrastruktuurit on voinut ruveta vaikuttamaan. Ja silloin pitää valita se oma tie. Vaikka ympärillä olisi vääriä teitä ja vääriä ihmisiä, jos uskaltaa valita sen oman tien, siitä huolimatta. Mä oon ollut usein ainut, joka ei ole käyttänyt huumeita, niin kuin en niitä ole käyttänyt, mutta siis jossain porukoissa joskus, jossa ei ole mitään NS-narkkareita, vaan tämmöisiä NS-viihdekäyttäjiä jossain, niin alun perin ihmettelivät, tai mä olin siis niin sinisilmäinen, että mä kysyin yhdeltä henkilöltä, että minne tämä porukka niin aina häviää, että niitä ei näy. No on tuo takahuoneessa ottamassa jotain, ja okei. Ja kun mä niin lähdin jatkoille jostain ravintolasta silloin, kun tuli käytyä, ja mun enää niin ravintolat kiinnosta, mutta niin mä ajattelin, että no okei, siellä varmaan jotain bissejä tarjolla, niin yksi pullo oli kaapissa, ja sen sain sitten, ja kaikki muut veti jotain aineita. Ja loppujen lopuksi se meni semmoiseksi, kun oltiin jatkoilla, että silloin tuli enemmän käytyä, niin eihän siellä niin kuin tosiaan sitä alkoholia ollut, mutta kaikki käytti aineita ja meni ihan niin kuin jonkun ison pöydän ääressä jengi istua, aineet kiersi siellä. Ja se on sama juttu kuin kahvi. Mä oon juonut 4 kuppia koko eläissäni. Mutta eihän kukaan muista sitä, vaikka olisi kuinka kauan mut tuntenut, niin aina tarjotaan sitä kahvia kuitenkin. Vaikka niin kuin mä oon kutsulla sitten niin kuin minä ja muut lapset juodaan mehua, mutta siis niin samaan huumeiden kanssa, joka on aika järkyttävää sinänsä, että automaattisesti tarjotaan kaikille, paitsi sitten ne rupes
ymmärtämään, että Johnny istuu siinä seuraavalla, ettei se Johnny ei käytä. Mutta mä rupesin saamaan respektiä siitä. Siellä oli monia, varsinkin nuorempia tyyppejä, jotka rupes käyttämään, koska siellä oli sitten joitakin tunnettujakin ihmisiä paljon ja ajattelin, että okei, että kun noikin käyttää, niin heidänkin pitää käyttää. Paskan marjat ei todellakaan tarvitse. Mä en käyttänyt ja mua kunnioitettiin just lisää vielä sen takia, että voi löytää sen oman tiensä. Kuinka paljon te käytitte huumeita ennen siihen top 3 kysymystä? Olette te kaikki välittänyt huumeita? Mä en. Joo. Ei voi sanoa sillä tavalla, että päihteitä on myyty. Opiaattijohdannaisia, viinaa. Se oli toinen aika. Kyllä, aivan. Meillä oli ihan oma kauppa Kuopion torilla. Tiesitkö muuten, että Kuopion torilla on keksitty stand-up-komiikka, parkouri keksittiin siellä, poliisit antoi vauhdin ja me suuntaan. ja sitten oli tämä kauppiastoiminta, eli silloin myytiin. Ja se oli aika jännää, että just tässä taitteessa niin Kuopion entiset viinapoliisit, jotka viinan salakauppaa niin valvo, niin niistä 1-2 tulikin Huumepoliisi. Se oli jännä muutos siinä, että mä en ole myynyt kaikkea muuta tavallaan myytiin ja tehtiin ja toimittiin. Että se oli vähän niin kuin eri kuin. Entäs käyttö? Siis sä myit, mutta kauan sä käytit itse? No mä käytin sitä 16-vuotiaasta 24. Ja oot sä käyttänyt? Siis mulla on ollut, Puhtaasti huumeen. mulla on ollut aina pääasiallinen päihde alkoholi ja se on ollut myös suuri rakkaus. Sitten 14-vuotiaana tuli pillerit, 15-vuotiaana pilvi, 16-vuotiaana amfetamiini siinä niin kuin ohe. Amfetamiinista olisi varmaan tullut mun ykkösrakkaus, ellei mun psyyke olisi ollut niin huono, että se meni aina sinne psykoosirajamaille, kun se viikon 2 valvoi ja sitten niin että mä niin kuin lokeroidun varmaan enemmän niin kuin alkoholistiksi tai joksikin sekakäyttäjäksi, että mä en ole koskaan esimerkiksi käyttänyt mitään narkkaritermiä edes jälkikäteen itsestäni. Että mulla oli enemmän kausittaista niiden huumeiden kanssa. Ja muistetaan myös se, että mä oon ollut siellä 5000 asukkaan paikkakunnalla, jonne kyllä Seinäjoelta kaikkea sai, mitä niin kuin tartti, mutta mun on niin kuin hankala, että jos nyt pitää huumeiden käytön väliä sanoa, niin kai se sitten menee joku 15-22 on joku semmoinen, mutta mä oon ollut niin kuin juoppo pääasiassa. Entäs sulla, oliko mitään näitä, kun oli eri aika? No, joo, tavallaan silloin oli nämä imppaamiset, kaikki nämä aallot tuli aika paljon ja sitten kun oli vähän vanhempi, niin mä muistan vaan Arja just sanoi että sinä ja yksi mun kaveri Viki, niin sanoi, että te olette tämän kaupungin ainoat nuoret alkoholistit ja katupojat. Eli meillä olisi katutausta, että siellä vedettiin mitä tahansa. Ei ihan niin kuin paras meritti kuitenkaan, että olette ainoat. Ja sitten mua suojeli, mä uskon, että että mä olin niin paljon linnassa. Eli linnassakin vedettiin ja oli sellaiset tosi tylsät neulat ja vedettiin. Ja yksi veti, esimerkiksi minä joskus ja Apassi oli samassa sellissä vedin. Ja se katsoi, että silmät pyörähti ympäri ja putos, mutta kohta tuli taju, voidaan muutkin vetää, että ei aina ihan mitä vedetään. Kertokaa mulle siis, kun mä oon sen verran yksinkertainen heteromies, että mä en niin kuin ymmärrä sitä, että... Me ollaan kaikki heteroita. Ei yksinkertaisteta sitä. Tehdään näin. Joo, en minäkään oikeasti ole. Mutta siis tässä asiassa olen yksinkertainen, että enkä oikeastaan yksinkertainen, se oli vaan vitsi, mutta bla bla. Mutta joka tapauksessa mun tarkoitus on se sanoa, että mä en ymmärrä huumeista mitään, koska mä en niitä käyttänyt. Mutta siis myöskin tämmöiset niin kuin käyttämättömänä, huumeita käyttämättömänä ihmisenä en ymmärrä just jotain imppaamista tai tämmöistä. Meillä oli mun yhden aikaisemman nuorena yhden tyttöystävän kanssa, kun asuttiin yhdessä, niin oli yksi opiskelukaveri, joka tuli sinne ja se nukkui meidän keittiön lattialla. Ja sitten aamulla se oli hävinnyt sieltä ja siinä pöydällä oli tyhjä tolupullo, joka oli ollut sitä ennen täys. Niin se, että mikä niin kuin saa ihmisen imppaamaan liimaa tai juomaan koko pullon tolua, tai niin kuin, kun mä olin apulaisjohtajana Katkolla joskus katkosahoitoasemalla, niin siellä oli semmoinen henkilö, joka tuli sinne sitten katkaisemaan sitä ryyppyputkiansa ties kuinka monetta 10 kertaa. Niin se sanoi vaan tämmöisen esimerkin, että kun hän oli ikkunoita ollut pesemässä talvella, niin että siinä oliko se nyt sitten masinoli vai lasoli vai mikä siinä? Oli se vesiämpäri ja lasolipullo siinä ja sitten siellä oli tullut joku niin kuin tosi huonossa kunnossa ja
saako ottaa huikat. Sitten se sanoi, että hän on niin monelle niin kuin Spugelle sanonut, että ei, että yrittänyt suojella niitä kuitenkin, vaikka itsekin käyttää. Nyt sitä ei jaksanut enää, että sen kun vedät, niin se veti sen huikalla alas se koko pullon tosta. Niin eikö ihmiset ajattele siis, eihän semmoista tunnetta voi olla, joka on parempi kuin oma terveys. Siis eihän semmoista tunnetta, mä oon sen verran hullu kyllä onneksi muutenkin luontevasti ja superluova, että mä en tarvitse jotain aineita, että mä keksin jotain asioita tai pääsen johonkin tiettyyn tilaan. Mutta minkälaisen tilan joku imppaaminen tai helvetin tolut ja lasolit aiheuttaa sitten, koska se terveyden haitta, se nyt jokainen ymmärtää, että se on semmoista myrkkyä. Ei, lapsi ei ymmärrä. Ja niissä ei lapsi, mutta aikuiset. Me oltiin 10-12-vuotiaita silloin, kun impattiin. Eli tämä pointti oli se, että tuli imppausaalto. Se on vaikea sun ajatella yli 50 vuotta taaksepäin, minkälainen oli. Silloin ei ollut näitä. Silloin oli vaan viinaa tai jotakin tällaista. Ei ollut keskiolutta kaupassa eikä ollut muita. Niin se imppaaminen oli määrätynlainen korvike. Ja jollakin tavalla muistaa, kun kotona oli tiukkaa, kovaa tai itkien lähti kotoa oli sellaiset tunteet, niin meni jonnekin mopovajaan, niin piti päästä pois siitä tavallaan siitä olotilasta. Ja niiden tilanteiden keskellä ajattelen 15-vuotiaana mä eka kerran vedin ventit. Eli tavallaan se tuska, joka oli, niin sitä on vaikea kuvata. Sitten myöhemmin tuli näitä. Musta ei koskaan tullut pilvimiehiä, kun se veti niin hitaalle, että mä en jaksanut, mä en jaksanut oikeastaan pilvessä olla, kun se oli jotenkin, se oli liian kankeeta se homma. Että onneksi mä ennen piriaikaa tuli uskoa, että mä olisin ollut pirimiehiä varmasti, että se liikunnallisuus oli mulla aina niin kuin enemmän, mutta sitten oli näitä opiaattijohdannaisia, joita apteekkimurtoja oli siihen aikaan todella paljon. Ja oli joitakin kemistejä kutsuttiin apteekkariksi, niin oli ihan omat systeemit. Lukki on ollut apteekkari, mutta se oli ihan oikea apteekkari. No siinä pari muuta. Joo, liikkuvia farmaseutikoita. Tässä on just liikkuvan farmaseutiikkaa. Tuntee kaikki nuo aineet. Tavallaan se kulttuuri muuttui aika nopeasti, että sen takia mä olen ehkä ensimmäisiä Yli-Pahkalan Ritu ja sitten Erkinkorven Kyöstikasen, jotka piti huumetietoiskuja. Mutta ne nopeasti muuttui myöskin sitten tämmöiseksi elämänhallintakoulutukseksi. Tämä huumetietoisku oli se, että kun ei tiedetty mistään. Mekin näytettiin salaperäisiä kalvoja. Nyt menet nettiin, niin sä saat tilalle sieltä. Miten sitten vihdoin siihen, mitä ajattelin jo aikaisemmin kysyä, että top 3 pahimmat rikokset. Mennään järjestyksessä, niin mitkä ne on ollut sulle? Kyllä, mulla on ollut törkeitä huumausainerikoksia, niitä oli muutamia. Mutta sitten ehkä semmoinen rikos, mikä tietyllä tavalla jälkeenpäin kalvo tietyllä tavalla, oli se, kun mä menisin puukottaa mun oma isä. Ja kahdesti menisin puukottaa, niin se on semmoinen juttu ollut, mitä mä oon niinku vielä vuosikymmenen jälkeenkin joutunut niinku työstämään. Ja sitten oli semmoinen tilanne, että mun isä soitti 2017 ja syksyllä ja sanoi vaan, että se on lähtenyt. Mä että no minne sä oot lähdössä? Niin. Sitä löydettiin leukemia ja mä sitten sanoin, että älähän nyt hätäile, että kyllä tähän hoitoja löytyy. Ja ei mitään, sille aloitettiin semmoiset hoidot, ei aloitettu stytostaatteja, koska oli perussairauksia niin paljon. Ja jouluaattona sitten isäukka soitti ja sanoi, että on hoidettu, mutta ei ole vastetta. Ja sitten mä muistin sen hetken, kun mä olin tullut Uskoon linnassa ja 2 viikkoa siitä eteenpäin mä pääsin lomille vankilasta jouluna ja menin tapaamaan mun omia vanhempiani. Ja mä pelotti ihan sairaasti ja mä avaimet kourassa olin sen mun vanhempien ulko-oven edessä ja mä tajusin, että mulla ei ole mitään oikeutta edes avatakaan tätä ovea. Ja mä vedin avaimet taskuun ja soitin ovikelloa ja isä tuli avaamaan siihen, niin mä halasin omaa isäni eteisessä. Mä sanoin, että isä, että voitko sä antaa mulle anteeksi, että mitä mä oon tehnyt sulle. Niin mun isä rupesi itkemään siinä. Ja se sanoi tällä tavalla, että poika kuule, sä saat kaikki anteeksi. Ja toi niin kuin se hetki sitten siitä eteenpäin. Mun isäni oli 37 vuonna syntynyt savolaisäijä ja oma ikäkautensa tulos, niin se ei ollut mikään tämmöinen, että tuhan poika syliin halataan. Mutta se oli niin kuin isä. Sitten siitä mä jouduin niinku semmoiseen prosessiin, kun isä kertoi, että okei, että nyt on leukemia, niin sanoin, että hoidot ei toimi. Niin mä olin sillä välillä siitä ensimmäisestä ilmoituksesta joutunut
käymään läpi semmoisen kuvan ja kuvion, että mitä jos mun isä olisikin sanonut, että et saa poika anteeksi. Että kerää vaan omat kives. Ja mä sitten isälle sanoin, että isä, että mä en ole koskaan sua kiittänyt siitä, että sä annoit mulle anteeksi. Ja se oli toinen kerta, kun sitten isä itki siinä ja sanoi, että no eihän sinä muuta voinut tehdäkään. Niin vaikka olisi törkeitä huumausainerikoksia tehnyt, vaikka olisi törkeitä pahoinpitelyjä, mitkä on ollut niin kuin viittavaille, että lähdetäänkö tuomiolle taposta tai jostakin muusta, niin kyllähän ne oli semmoisia juttuja, niin kuin Kurekin kerroit, että kun eka kertaa löyt isäpuolta, niin ne on semmoisia, mitkä on niin kuin jäänyt vaan, että sekin olisi saanut jäädä tekemättä. Kiitoksia. No mitäs Jimmy, siis tietenkin jos puhutaan top 3, niin sä oot pohjalainen, niin puukotus vai? No joo, itse asiassa nyt täytyy vähän ehkä tämmöiselle savolaiselle linjalle mennä vastauksessa, koska mä tyypillisesti olisin vetänyt ranskalaisin viivoin tämän, mutta mä aloin kanssa niin kuin heti miettiä tätä, että niin kuin, ensinnäkin mistä näkökulmasta, puhutaanko me semmoisista rikoksista, mistä on tullut tuomio vai mitä on tehnyt ja mikä on itselle. Joo. Mikä on itse omasta mielestä on niistä jäänyt kiinni tai ei. Joo. Eli koska mulla ainakin niin kuin poikkeaa tosi paljon se, mitä niin kuin täällä omassa sisimmässäni on esimerkiksi siitä, että minkälaisia sanktioita mistäkin on tullut tai niin kuin älä ajattele niitä, vaan oma tunto. Okei, ehkä vaikea silti yksittäisiä. Mä poikkean aivan tavoistani ja mä vastaan tosi niin kuin ympäripyöreästi ilman niitä ranskalaisia viivoja. Koska niin kuin justi se niin kuin seuraukset, mitä niin kuin ihmisille on tullut, on se, mikä niin kuin tänä päivänä vaivaa. Niin esimerkiksi tällainen ala-asteikäisenä harjoitettu koulukiusaaminen, millä mä tiedän, että niin kuin parillakin kaverilla vaikuttaa tämän päivän elämään se, mitä mä oon tehnyt alakouluikäisenä kersana. Niin mä pistän sen niin kuin omassa niin kuin vieterissä niin kuin, vaikkapa murhayrityksen niin kuin yläpuolelle heittämällä, koska niin kuin on tosi isoja niin kuin juttuja, jotka ei ollut mitenkään niiden toisten lasten vika. Ja niiden kehitys on häiriytynyt, niiden psyyke on häiriytynyt, elävät niin kuin 40-vuotiaina niiden seurausten kanssa. Mitä sä teit sitten esimerkiksi? Siis mä yksinkertaisesti pidin useamman vuoden jatkuvassa pelossa, koska mä sain valtavat kiksit 2 jutusta. Siitä, että mä näen, että mä saan aiheutettua suurta fyysistä kipua jollekin, ja toinen, että mä huomaan, että mä saan toisen olemaan kauhuissaan, pelkäämään siitä. Jonka sä varmaan nyt myönnät, kuinka sairas ajattelumaailma se on ollut. Todella sairas. Ja mä pikkukersasta asti, aivan sinne uskoontuloon asti, nämä 2 oli sellaisia, että mä sain ihan valtavat kiksit siitä, että mä näen joko fyysistä tai henkistä tuskaa, jonka mä oon saanut niin kuin aiheutettua. Niin siinä on niin kuin yksi paha. Sitten toinen paha on se, mitä mä oon aiheuttanut myös niin kuin mun vanhemmille. Mulla on myös sellainen, mä oon pari kertaa heilunut puukon kanssa niin, että mun pikkusiskot on nähnyt niin isäni kohtaa, mutta ja ne niin kuin asiana erikseen. Mutta sitten esimerkiksi mun äiti vuosia pelkäs ja murehti, odotti öisin 2 puhelua, joko sitä, että poliisit soittaa, että mä oon kuollut, tai se, että mä oon tappanut toisen. Ja mun äitini murehti niin paljon, että sai useita sellaisia esimerkiksi sydänsairauksia, joista lääkärit sanoo, että ne on niin kuin täysin siitä stressi- ja murehtimisperäisiä. Niin yksilöinkö mä sitten sen, että mistä rikoksesta ne on tullut, mutta mun mielestä niin kuin suurimpia rikoksia on ollut se, että mä oon pitänyt mun vanhempia ja mun niin kuin pikkusiskoja vuosia jatkuvassa pelossa, häpeässä
jotka myös, vaikka tänä päivänä meillä on tosi hyvät välit ja asiat on puhuttu selviksi ja olla läheisiä, mutta niin kuin joka ikisessä... Niin äitikin selvisi. Joo, mutta siis hänellä on edelleen nämä sairaudet ja hän joutuu jäämään sairaseläkkeelle ennen aikoja. Niin se, että ne niin kuin kantaa sen mun elämäntyylin seurauksia. Mullahan itsellä kaikkein helpoin osa niin kuin on. Ja sitten yksi, mitä mä oon niin kuin miettinyt tosi paljon, olisi niin kuin vanhalla lainsäädännöllä se olisi ollut murhapolttoyritys, mutta silloin se oli törkeä tuhotyö vai mikä, niin oli semmoinen, missä oli isä, äiti ja lapsi talossa sisällä. Mä en kyllä tiennyt ja se talo sitten palo. Näyttöä siitä ei, koska käräjillä ei tullut tuomiota siitä, mutta olin epäiltynä. Niin sitä mä oon miettinyt esimerkiksi ihan justi tämmöisiä, mistä on ihmisille jäänyt tosi kovia traumoja, joiden kanssa mihin se perustuu, että sinäkö sen talon poltit siis? Käräjillä ei tullut tuomiota, mutta en mä siihen täysin syytön ollut, sanotaan näin. Mä vähän mutta sä et kuitenkaan tiennyt sitä, että ne ihmiset oli siellä. Mä en tiennyt, että ne oli siellä. Mutta, lieventävä asianhaara, merkittävä sellainen. Mutta siis, että mä mietin tällaista niin kuin se, että tai niin kuin se, että vaikka mä en olisi hyötynyt taloudellisesti joistakin niin kuin mun keikoista, mutta semmoisen, missä mä mietin, että ne on saattanut olla jonkun, mä en edes tiedä mun rikosten uhreja ja kaikkia, mutta mitä jos siinä on mennyt jonkun sairaseläkeläisen tai eläkeläisen tai muuten vähävaraisen yksinhuoltajan niin kuin toimeentulo, joka on niin kuin aiheuttanut hänen talouteen semmoisia juttuja, jotka on aiheuttanut niin kuin elämään tosi isoja juttuja, niin tämmöisestä, että mistä mun teoista on jäänyt ihmisten elämään pitkäkestoiset vaikutukset, niin ne on mun mielestä paljon kovempia rikoksia kuin vaikka ne yksittäiset puukotukset, joita kyllä niin kuin on, mutta mistä mä tiedän, että on sitten selvinnyt uhrit tikeillä ja koskenkorvalla sen jälkeen. Kiitos paljon, koska siis nyt tästä päästään rankan tarinan kautta myös siihen, että meidän kaikkien pitäisi miettiä aina, mitä me tehdään, että niillä yleensä on seurauksia niillä tekemisillä. Sitä sanotaan, jos mennään henkisemmälle puolelle, että universaalisiin asioihin, että me luodaan sitä meidän todellisuutta meidän omilla ajatuksilla ja tämmöiselle entiselle ja vielä vähän nykyisellekin OCD päälle, niin se tietysti on ollut aika niin kuin heviä shittiä, siis jos joku sanoo tuommoista. Mutta itse olen selviytynyt omista asioista ilman kenenkään apua. Ja se on totta, me luodaan meidän todellisuutta omilla ajatuksilla. Me voidaan vaikuttaa niillä positiivisilla ajatuksilla, me ruvetaan toimimaan sen mukaisesti. You gotta have shit in order. Plans, goals, destinies, journeys. Mitä me halutaan meidän elämään, silloin kun sitä oikeasti halutaan. Mutta silloin kun tehdään näin, niin kuin Jimmy kertoi äsken, niin jos te voitte miettiä ennen kuin teette jotain, niin mitkä ne seuraukset on muille. Hän sanoi, että siellä on 40 kaveria, jotka vieläkin kärsii siitä, että ne on ollut koulukiusattuina. Mä en osaa antaa tähän muuta esimerkkiä henkilökohtaisesti muuta kuin sen, että olen käyttänyt tätä joskus aikaisemminkin. Sellainen motivaatiopuhuja ja maailman rankimmaksi jätkäksi usein sanottu tummaihoinen kaveri, joka on nähtävästi, jos olen oikein antanut itselleni kertoa, niin ainut maailmassa, joka on selvittänyt 3 maailman rankimmaksi luettua tämmöistä armeijan erikoisjoukkojen koulutusta. Eli David Goggins. Ja lyhyestä virsi kaunis, kun sanotaan fuck that. Se, mitä on ollut, me ei voida vaikuttaa sille. Se, mitä Jimmy on tehnyt joskus, hän ei voi siihen vaikuttaa enää. Te ette voi vaikuttaa siihen enää, mutta kun sen unohtaa, ei jää sinne tulee makaamaan. Sinne perskarvat palaa, tai mitä siellä nyt kenelläkin on. Mutta se että niin kun, please, rakkaat ihmiset, elämä, koko ajan se kuluu eteenpäin. Joka sekunti me voidaan tehdä oikeita hyviä ratkaisuja. Vuodessa on 8760 tuntia, aika paljon enemmän minuutteja ja sekunteja. Miksei me voida tehdä sitä ratkaisua nyt itsemme ja läheistemme takia?
Koska jos me murehditaan sitä, mitä on tapahtunut joskus ala-asteella tai yläasteella tai lukiossa tai missä ikinä, niin sehän vaan syö ja tuhoaa meidän tämänhetkistä elämää. Ja silloin se koulukiusaaja, joka on ollut todella väärässä, niin kuin hänkin sen myöntää tietenkin, ja on varmasti katunut sitä, niin kuin äskenkin kuultiin, niin silloinhan, jos olisi siinä tilanteessa, niin silloinhan se on saanut sen voiton. Te voitte voittaa sen unohtamalla sen. Ei tarvitse lähteä kostaan. Unohdatte sen koko paskan, mitä on ollut. Se ei ole sen arvosta. Niin uusia alkuja, rakkaat ihmiset. Annetaan toisillemme uusia alkuja. Ja ei uskota, kun muista joku puhuu potaskaa jostakin. Keskitytään, ollaan hyvän puolella. Ja siinä ei tarvita mitään ismeä, eikä uskontoja, eikä järjestelmiä. Ollaan hyvän puolella. Monesti siinä tarvitaan anteeksi pyyntö ja anteeksi anto. Kyllä, ehdottomasti. Mutta se pitää tehdä itselleen, jos joku oikein vituttaa, siis siitä pitää vaan niin se antaa itsellensä, vaikka olisi katkera jollekin ihmiselle, niin ei olla katkeria kenellekään. Vaan itsemme takia annetaan se anteeksi anto, vaikka se asia edelleenkin kärvistelisi tai joku ihminen, niin itsemme takia annetaan anteeksi niille muille. Eikä jäädä miettimään sitä sinne sen enempää. Niin näin se vaan on. Ja sieltä lisää top 3. Aika hyviä ajatuksia ja Todella hyviä. Sanotaan tämä Robin Hood-mentaliteetti ei ollut vitsi, vaan mulle opetettiin lapsuudesta lähtien tavallaan kohtelemaan toista ihmistä ja kaikki rikokset lähti siitä, että ne ei kohdistu yksilöihmiseen. Kaikki oli esimerkiksi se kuuluisa 7, niin 3 kertaa me tyhjennettiin niin 3 ravintolaa kaikista viinoista ja kaikki. Ne oli tämmöisiä tavallaan niin kuin ei yksilöön kohdistuvia rikoksia, vaan joku ravintola tai joku iso paikka tai joku tällainen. Mutta sitten ne rikokset, jotka kohdistu yksilöön, mä oon sanonut 20 vuotta nopeasti tuossa mietin, parikymmentä vuotta yhteensä tuomioita, joista mä oon lusinut 7 vuotta. Niin näiden tilanteiden keskellä niin sellaiset asiat, joita mä oon nyt kysynyt jälkeenpäin, että kohtelinko mä kaltoin sinua, esimerkiksi joitakin tyttöjä tai jotain muita. Ja mä oon sanonut hyviä vastauksia, että ei, sä olit aina määrätynlainen huumorimies siinä porukassa. Mutta sitten sellaiset rikokset, mä muistan yksi, josta mut otettiin jo kiinni silloin. Me käännettiin yksi mies ja sillä oli aika paljon rahaa Kuopion linja-autoaseman yläpuolella ja mentiin viereiselle penkille, haettiin viinaa ja ruvettiin juomaan ja sitten se mies herää sieltä penkiltä ja on tosi masentunut, tulee siihen meidän luokse ja sitten vähän niin kuin pettyneenä sanoo itteensä pettyneenä, että taas tässä kävi näin, että mä läksin ja kertoo, että hänellä on perhe Päivärannassa ja kaikki rahat on mennyt ja pitäisi vuokrat maksaa ja kaikkia. Kaverit ei varmaan ymmärrä sitä vielä tänäkään päivänä. Mä katoin kavereita, katoin sitä miestä ja sanoin sitten, että me annetaan sulle vähän rahaa. Mä annoin sille ne rahat takaisin, jotka oltiin viety. Laitettiin se ukko taksiin ja laitettiin Päivärantaan. Eli mulla oli joku semmoinen tunne, että mä en voi tätä tehdä. Ja ehkä pahin rikos, mikä niin kuin rikoksena on kaikkien näiden, mä oon vartijoita yrittänyt puukottaa, mua on yritetty, on vetänyt pahoja pahoinpitelyjä. Niistä tappeluista muistaa sen, että tappelut oli aina semmoisia niin kuin reiluja, mutta jotkut meni vähän överiksi. Jossa niin kuin, mulle meni se, että jos mä näin jonkun, joka kiusasi jotakin, niin se oli varma, että mä menin siihen ja mä niin kuin pudotin sen. Jotkut meni överiksi, niin viimeinen rikos oli mä olin lusimassa jo, keskusrikospoliisi tulee kuulustelemaan törkeästä ryöstöstä, joka oli tilausryöstö. Ja keskusrikospoliisi piti sitä tosi pahana. Sinne tuli tunnistajat, ne ei tunnistanut minua, mutta minä tunnistin ne tunnistajat. Ja niillä ei ollut mitään näyttöjä ja sinä aikana mä tulin uskonlinnassa. Ja mä jouduin hirveeseen niin kuin, tavallaan pyöritykseen oman mieleni kanssa, että mä tiesin mitä se seuraa, että törkeästä ryöstöstä tulee 2 vuodesta 8 vuoteen tuomio. Niin mä menin oikeuteen ja mä en selitellyt mitään. En tuomarille sanonut mitään, että mä oon tullut uskoon tai jotain. Siellä istuu se ryöstetty ihminen. Se oli tiedettiin, että yhdessä paikassa on paljon rahaa. Esiinnyttiin poliiseina jo yli 40 vuotta sitten, 50 vuotta sitten, että ei tämä ihan uusi keksintö ole tämäkään. Mitään väkivaltaa ei käytetty sillä tavalla, mutta vietiin kaikki, mitä oli. Ja niiden tilanteiden keskellä niin
Mä sanon vaan oikeudesta, mä myönnän kaikki syytekohdat oikeaksi, sain 3,5 vuotta lisää. Ja tiesin, että se on lusittava. Mutta se vapautti jollakin tavalla myöskin ja se, että siihen prosessiin oli lähdettävä, että pahoinpitelyt, jotka on tehnyt niin kuin tappeluissa, jotka on mennyt överiksi, ne on ollut, mutta siinä kuvastaa minusta hyvin, että sellaiset, jotka kohdistuu yksilöön. Ja tässä ei ole kauaa, kun mä kysyin, tiedät varmaan, kenen kanssa olin Kuopiossa, niin kysyin, että onko mä tehnyt, kohtelinko koskaan sinua tai kavereita kautta, että et koskaan. Niin jotenkin vaivasi se, että kun ei muistanut kaikkea, tapahtui niin paljon lyhyessä ajassa, niin mietti, että niin kuin oma tunto paino. Niin nämä on just sellaisia, jotka kohdistuu yksilöön, ihmiseen ja muuta. Tämmöinen juttu, niin kun mä niin kun kuuntelen kaikkia meitä, niin säkin varmaan tajuat, että me ollaan oltu ihan hyviä tyyppejä. Ja me ollaan edelleen. Mutta se, mitä aineet on saanut ja se vääristynyt ajatusmaailma, niin se on niin kuin vetänyt mukaansa ja muuttanut persoonaa ja muuttanut sen sydämen maaperää ja astunut se kovuus. Niin kuin mullakin niin kuin aineet kovetti mua ja mä kovetin itteni tekemään asioita, mitä mä en enää tekisi. Ja jotenkin se, että kun jokainen ihminen, joka kasvaa ja lähtee nuoresta elämänsä elämään, niin säilyisi sillä tavalla, että se ei lähtisi niinku kemikaalilla tai edes luonnontuotteilla muuttaa sitä omaa persoonansa. Koska se ei koskaan tee sitä niinku hyvää, mikä on. Et mut on tutkittu 80-luvulla, 90-luvulla ja 2000-luvulla psykologisia ja psykiatrisia testejä ja mä oon terve kaveri. Mutta kuitenkin mä niinku joskus on joutunut miettimään, että miten mä oon tehnyt ne teot, mitä mä oon tehnyt. Ja aineet on määritellyt sen mun tekemiseni. Vaikka se ei ole lieventävä asiahaara, mutta mä itse niinku tiedostan sen. Aivan, ja kysymys kuuluu myös siitä, että haluatko olla feikki vai aito? Että se, niin kun, mitä huumeiden kautta tulee tuntemuksiin, niin sehän on feikkiä. Et sä oikeasti sellainen, jos et sä oikeasti sellainen, mä oon ilman huumeitakin ihan hullu, terveellä tavalla, mutta siis silloin jos haluaa jotain eri levelejä ja niitä ei saa ilman huumeita ja ne huumeet voi kuitenkin tuhota ja tappaa ihmisen kokonaan, niin ja sen lisäksi on feikki, niin mun mielestä se on aika huono yhdistelmä. Mutta jos saan pyytää, ja aina sitä pyytää saa, mutta se on sitten eri asia, mitä siihen vastataan. Tälle kameralle sieltä, jos Kure aloittaa ja järjestyksessä taas mennään, Jimmy annetaan keskimmäiseksi, mutta sieltä saa kyllä heittää ensimmäisenäkin sitten, jos haluaa. Mutta nyt tässä, jos mennään tässä, niin 2 asiaa. Mulla on kyllä kysymyksiä, kun mä en oikeastaan niitä hirveästi tässä katsele, kun nämä on niin tärkeitä asioita, että nämä vaan tulee näin niin kuin sillä lailla muutenkin. Niin jos sä haluat yhdelle henkilölle tai yhdelle, se voi olla perhe tai yksi henkilö tai joku taho, niin pyytää anteeksi sitä, mitä sä eniten kadut, mitä sä oot tehnyt. Sun ei tarvitse sanoa nimeä, jos se on sellainen asia, että sitä ei voi sanoa, voi sanoa etunimen tai voi olla sanomatta, mutta niin se henkilö itse sen tunnistaa, mistä on kyse. Ja sitten toinen asia, yleisluontoinen, joka koskee kaikkia, jota ei eritellä millään tavalla, mutta se ensimmäinen on henkilökohtainen anteeksi pyyntö. Kiitos, arvostan tätä, jos teette näin. Joo, tämä ensinnäkin oli äärettömän hyvä kysymys ja vei aika syvälle ajattelemaan. Ja tämä ihminen, jolta mä haluaisin pyytää anteeksi, ei ole enää elossa, mutta hänen perheväkeensä on ja monet heistä tietää tämänkin tapahtuman. Ja se on just tämä törkeä ryöstö ja siihen liittyvät asiat, niin minä haluan pyytää anteeksi. Ja just tuo ajatus, että lähdetään johonkin kuvioon, niin musta ehkä tämä henkilö, johon tämä kohdistui, teki sen kaikkein hienommalla tavalla tulemalla oikeuteen ja antamalla jo siellä anteeksi, mutta tavallaan tämä prosessi on jokaisen käytävä. Ja yleisluontoisesti niin se sauhuaminen, touhuaminen Kuopiossa ja eri puolilla eri ihmisten kanssa, niin jokaisen, jonka kanssa tappelin, niin jos oli epäreilua tappelua ja siinä ylilyöntiä, niin kaikilta teiltä haluan pyytää anteeksi. Ja sellaista elämäntapaa, joka loukkasi myöskin minun omia sukulaisia, perheenjäseniä. Ei heidän ollut helppo varmaan lukea lehdistä, että 5 vankia karkasi Kuopion lääninvankilasta ja siellä on jonkun oman sukulaisen nimi. Niin ehkä tämmöinen anteeksi. Kiitos paljon.
Jimmy, please. Joo. Mä voisin pyytää anteeksi teiltä joita kohtaan tekemiäni niin kuin rikkomuksia en itse niin kuin muista tai en ole huomioinut, koska mä oon pyrkinyt kyllä tässä matkan varrella, tässä tulee 17 vuotta mun uskoontulosta, mä oon pyrkinyt pyytämään anteeksi ja pahoittelemaan tekojani, tunnustamaan rikoksiani ihmisille, joita näin on tehnyt ja joiden kanssa on ollut tekemisissä ja kohdannut. Mutta sitten tosiasia on se, että mä oon tehnyt tosi paljon pahaa ihmisille, joiden esimerkiksi nimetkään ei ole koskaan tullut mun tietoon. Tai sitten mä oon unohtanut yksinkertaisesti. Ja mä myös tiedän, että aina välillä jossain sitten ihmiset puhuu siitä, että se on tullut uskoa ja se pitää esillä tarinaansa, mutta eipä ole niin kuin minun kanssa sopinut, niin mä haluan pyytää anteeksi kaikilta sellaisilta, joilta on jäänyt pyytämättä anteeksi, vaikka olisi pitänyt. Ja myös rohkaisen, että jos on niin kuin asioita, jotka on jäänyt vaivaamaan, niin muhun saa ottaa yhteyttä. Ja mä niin kuin mielelläni kyllä asioita käyn läpi. Mutta sillä tavalla niin kuin autuas tilanne, että ne, mitä mä niin kuin tiedostan rikkoneeni, niin ne on hoidettu ja siitä ei tarvitse tässä käyttää, mutta te, keltä mä en ole hoksannut tai en niin kuin ole tiennytkään tehneeni pahaa, niin anteeksi. Kiitos. KK. Joo. Mullahan tuli silloin, kun mä vankilasta vapauduin, niin varmaan 2 vuotta, että mä pyytelin ihmisiltä anteeksi, koska tiesin, että olin tehnyt tosi paljon väärin ja oli kaiken näköistä niitä juttuja ja väkivaltahommia ja tämmöisiä, vaikka mä en koskaan itteni pitänyt väkivaltaisena, mutta kyllä mä sitten pyytäisin anteeksi semmoisilta ihmisiltä, jotka tavalla tai toisella on joutunut mun toiminnan takia elämässään kärsimään. Mä en saa tehtyä tekemättömäksi, mutta mä oon kokenut, että mä oon saanut mun tekoni anteeksi. Ja se anteeksianto on mut vapauttanut taas siihen elämään, tätä elämää, mitä mä tänä päivänä elän. Ja jos sä elät semmoisessa anteeksi antamattomuudessa mulle, että se syö sua sisältäpäin, niin mä en voi sille mitään. Mä pyydän anteeksi ja toivon, että sä pystyt antaa anteeksi, koska se on voitto sullekin. Kiitos paljon. Kiitos ja anteeksi, niin kuin Suomessa usein sanotaan. Nämä on tärkeitä syvällisiä asioita ja niin kuin äsken jo puhuin tuossa, että itsensä takia kannattaa antaa, esimerkiksi jos joku on sellainen, että niin kuin liittyy näihin edellä mainittuihin keskusteluihin, niin kannattaa antaa heille anteeksi ja itselleen ja kenelle tahansa, ettei se elämä mene ohi ja ei katkeroidu sille. Te olette puhunut kaikki siitä, että uskoon tuleminen on pelastanut teidän elämän ja muuttanut teidän elämän. Mutta olisi mielenkiintoista näin niin kuin ajatusleikkinä ajatella sitä, että vaikka se on selkeä todiste siitä, että jotain suurta on tapahtunut, että entiset rikolliset tulee uskoon ja muuttaa elämäntapansa, vaikka tietenkin jotkut kyynisimmät, en tarkoita teitä, mutta siis jotkut kyynisimmät saattaisi ajatella, että onko joskus vankien kohdalla sellaista, että jotkut väittää tulevansa uskoon, että ne pääsis helpommin sieltä. Siihen pyytäisin vastausta ensin ja sitten mä en missään nimessä, rakkaat ihmiset, kyseenalaista kenenkään niin kuin uskoon tulemista tai mitään muutakaan, mutta siis ihmisiä on monenlaisia ja että ehkä sellaisiakin saattaa olla ja mä haluan sen näkemyksen teiltä, mitä te olette mieltä. Ja toinen on se, että kun me ollaan ihmiset aika niin kuin ihmeellisiä olentoja, ja meidän aivotoimintakin on sellaista, että sitä käytetään vain ihan pieni osa siitä, mitä kapasiteettia olisi. Ja toiset ehkä vielä sitäkin vähemmän. Te silloin, kun olitte rikollisella tiellä, niin ehkä vähemmän. Ja minä ja me kaikki joskus aina välillä vähemmän. Mutta kun muunlaista uskoon tulemista löytyy eri puolilta maailmaa, niin mä en ole niin perehtynyt asioihin, eikä kukaan ihminen koko maailmassa tai maailman historiasta pystyisi vastaan tähän, mutta silti iän ikuista kysymystä, että jos te olisitte olleet rikollisena jossain semmoisessa paikassa, jossa on vallalla joku toinen uskonto, että se ei ole kristinusko,
mun mielestä tärkeintä on se, että on rehellinen ja aito siinä omalle itselleen ja omalle uskolleen siinä, tai sille, että ei usko. Mä en ainakaan voi ketään tuomita, eikä kukaan meistä oikeasti. Niin miten se eroaa tästä nyt sitten? Olisitteko samanlaisia, jos toisitte jossain muussa maassa? Saanko aloittaa keskeltä? Olkaa hyvä. Meidän siis sanoa, että Simi on paras Joo. vastaamaan tähän. Okei, hetkinen, mikä se ensimmäinen olikaan? Mä koitan se, että väittää tulevansa uskoon. Niin. En sano, että ei niin voisi olla, mutta toisaalta mietin, että... Lähinnä, että onko teillä kokemuksia, Joo. että olette nähnyt sellaisia ihmisiä? No mä en ole nähnyt ja mietin tätä aikaa, niin harva sillä pystyy hyötymään, että väittää tulevansa uskoon, että ei se kauhean muodikasta sillä tavalla. Mä ajattelin, että jos sieltä pääsee jotenkin helpommin väitetyn hyvän käytöksen kautta, niin se nopeammin, se ei toimi niin. Ei. Okei, mutta tähän toiseen menisin, niin lähdetään niin kuin siitä, että mulle ainakaan ei vaikuttanut mun uskoon tulossa niin kuin se, että asunko mä niin kuin, vaikka kristityssä maassa tai minkälainen niin kuin kasvatus, koska mulle ei kristinuskosta ollut mitään niin kuin käsitystä, vaikka nimi oli kirkonkirjoissa sun muuta. Isoimmat jutut, mitkä vaikutti siihen, oli esimerkiksi, kun mä olin vankilassa, mulle lähetettiin KK Kuolemankauppias-kirja, kun mä olin vankilassa. Että tämmöistä, Oikeesti? Kyllä, se on niin kuin ensimmäinen tällainen elämäkerta. Ja sä oot sitä kautta hänen niin kuin, kontaktin löytänyt ensimmäistä kertaa. Joo, mä oon ollut 19, kun mulle lähetettiin Vaasan vankilaan se kirja, ja mä luin sen, ja toki silloin rehellisyyden nimissä mä kyllä mietin, että jos toi on totta, niin tuo juttu voisi muuttaa munkin elämän, mutta sitten mä sanotin sen sillä tavalla, että no siinä on taas yksi tommonen hörhö, joka on keksinyt tavan rahastaa. Luulin silloin, että kristillisellä kirjalla voi niin kuin rikastua. Mun mielestä oli liian yksinkertaista se, että pyytää anteeksi joltakin Jeesukselta ja sitten saa kaiken anteeksi ja elämä muuttuu. Mutta sitten että aletaan muita uskontoja miettimään, niin yksinkertaisesti sellainen juttu, että mihin mä oon nyt törmännyt, niin kun, jos käytän tätä uskontotermiä, tämmöiset voimakkaat muutostarinat, miten vaikka entiset niin kun rikolliset ja päihdeongelmaiset on niin kun muuttunut, niin jostakin syystä ne tarinat on niin kun liittyen kristinuskoon. Et mua ei tule vastaan, ja mä oon asunut muslimimaassa itse myös. Ei mua tule vastaan niin kun Tarkoitan ihan niin kuin kaikkia uskontoja ympäri maailmaa. Kyllä. Siis, Mä oon asunut Intiassa, sieltäkään ei hirveästi muutostarinaa löydy. Mutta mä en kyseenalaista, ettei näin ole, mutta mä sanon, että tähän päivään mennessä mä en ole niin kuin sellaisiin vakuuttaviin, toivoa herättäviin muutostarinoihin törmännyt muuta kuin kristinuskon piirissä. Mutta jos mä olisin elänyt vaikka muslimimaassa, tää on mulle helppo, koska mä oon miettinyt tämän jutun, niin joo, mä olisin etsinyt apua islamista ja mulla sillä mun pääkopallani, ja tää ei ole niinku huumoria vaan totista totta, niin mä olisin löytänyt radikaalista islamista itselleni suunnan, mutta siis mä olisin päätynyt terrorismiin ja luultavasti joksikin itsemurhapommittajaksi. Että se olisi ollut hyvin toisenlainen juttu, ei toivottava, mutta niinku, loppupeleissä olisit sitten päässyt paratiisiin sinäkin. Joo, tämän mukaan, mutta mä tunnistan sen ajattelutavan kyllä, mistä niinku siihen mennään. Mutta tietysti mulla on niinku suppea katsantokanta, koska mulla henkilökohtaista kokemusta nyt on ainoastaan kristillisen uskon Jumalan löytämisestä. Mutta siinä kohtaa, kun mä niinku vuosia kuitenkin etin, koska en mä tykännyt siitä elämästä, mitä eli mä muistan silloin justin niihin aikoihin, kun mä sen KK-kirjankin vankilassa luin, niin mä tajusin, että en mä elä sitä elämää, mitä mä halusin, vaan niinku se elämä viekin mua, että tää ei ole mulla hallinnassa. Niin mä etin joka paikasta apua. Joskin mulla oli aika punainen lippu näihin uskon asioihin, ja se oli semmoinen niin kuin hetken luonteen heikkous. Silloin vankilassa luin KK-kirjan ja luin Raamattua ja luin salaa joitakin muita elämäkertoja, mutta siis mä koko ajan haravoin jostakin, että niin kuin mistä semmoisen avun voisi löytää, ja mä oon joskus niin kuin sanonutkin, että kaikki muut ammattiauttajat mä oon käynyt läpi paitsi gynekologi ja eläinlääkäri, kun niin kuin, että milloin viety vastentahtoa ja milloin niin kuin itse, mutta mä halusin niin kuin muutosta, ja sanotaan, että mun seulaan ei niin kuin osunut mistään niin kuin muusta ideologiasta tai uskonnosta sellaista, minkä varaan mä olisin lähtenyt niin kuin menemään. Että sitten oli nämä muutostarinat, mitä niin kuin löysin niin kuin kristittyjen piiristä, ja ylipäätään se niin kuin
sanoma, niin sen mä sitten, se oli mulle ikään kuin, tää on nyt se semmoinen klisee, mutta se oli totta, se oli mulle se niin kuin viimeinen oljenkorsi ja semmoinen ylpeyden menetys, koska mä olin ollut aina tunnettu siitä, että mä suhtaudun tosi negatiivisesti kaikkiin niin kuin uskontoihin ja pidän niin kuin uskovaisia säälittävinä, mutta silti niin kuin, se nyt oli kristittyjen pyhän kirjan sanoma, jonka mä katoin sellaiseksi, että ton varaa laitetaan, että se kaikki tai ei mitään laitetaan, ja se on mulla kantanut, ja sitten jälkeenpäin ei ole ollut tarvetta niin kuin etsiä, että voisiko se niin kuin muualtakin löytää. Ja voitaisiin ihan katsojilta pyytää vähän apua, että meille varmaan voisi lähettää tämmöisen, että jos löytyisi buddhalaisuudesta tai hinduismista tai islamista, tämmöinen selvitystarina, joka on muuttanut elämän suunnan, niin eikö oteta vastaan? Todellakin. Joo. Harmi, että teille ei tullut niitä kirjoja mukaan tässä, mutta me voidaan mainostaa niitä kyllä tässä ruudussa sitten muulla tavoin, mutta olisi ollut ihan mukava niitä tässä, mutta se, että niin kun ne on saatavilla nähtävästi edelleen kaikki. On. Joo, eli Kurelta on tullut, kerro sä. No pari kirjaa, Kure yksinäinen susi, ja se kuvaa mua hyvin, että mä tosi paljon tykkään vieläkin olla yksinään, ja siinä yksinäisyydessä on joku sellainen elämä, ja ehkä se kuvaa siitäkin, että mulla oli jatkuvasti rangaistusjohtokuntia, mä olin roundissa puoli vuotta yhtä soittoa, että mä tykkään yksinäisyydestä, vaikka on aika sosiaalinen muuten. Mutta tuo mitä Jimmy sanoi, niin mä tavallaan niin kuin kaikkeen tuohon yhdyn, mutta mulle usko oli tavallaan niin kuin semmoinen, se ei ollut niin kuin uskonto, vaan se oli henkilökohtainen suhde elävään Jumalaan. Ja sitä on tosi vaikea selittää, mutta se on vähän niin kuin rakkaus, että yritäpä selittää rakkautta, niin sitä et voi selittää, mutta tavallaan se on koettava. Ja sitten kun se itse kokee, niin Jeesus on mulle totta, Pyhä Henki on mulle totta, Jumala on mulle totta. Ja se muutos oli niin kuin tavallaan käsin kosketeltava, kun siellä vankilassa tavallaan tein ratkaisun. Siellä kysyttiin, se oli hyvä kysymys, kuka haluaa muuttua. Ei kysytty, että kuka haluaa johonkin kirkkoon liittyä. Niin mä nostin käteni, niin se sanoikin, se tämmöinen tatuoitu vanha ruuna sanoi, että se oli ehkä 30. niin sanoi, että sinä jo nostit käden, tuu tänne eteen. Mä älä hyvä mies, että mulla menee maine, koska kovat jätkät istu takapenkissä. Me hallittiin koko 3. kerrosta ja meillä oli jo homma hanskassa. Niin mä kävelin sinne eteen, niin sitten sanoin vielä, että polvistamaan, että se oli kaikki tässä. Lastin käden mun olkapäälle rukoilin, että Jumala muuta tämän nuoren miehen sydän. Niin mulla oli semmoinen kuva, että se on niin kuin sormet töpseli ja tukka on kuin Einsteinilla. Ei mitään tuntunut missään. Menin selliin, katsoin peilistä, että en ole hirveästi vielä uskovaisen näköinen, että milloinkaan tämä pukkailee pintaan. Niin onneksi oli tyyppejä, jotka sanoivat, että tämä ei tule ulkoa sisäänpäin, vaan sisältä ulospäin. Ja se muutos lähti pikkuhiljaa. Se oli niin kuin prosessi, jossa oppi tuntemaan tätä persoonaa. Ja se oli vähän niin kuin seura tekee kaltaiseksi. Niin se lähti, ja sitten kun täytyy pyhällä hengellä, niin se muutti niin kuin kaiken. Se oli niin kuin hieno nähdä se vankilassa se muutos, kun vartijat rupesivat pelkäämään meitä. Ei sen takia, että me oltiin vaarallisia, vaan sen takia, että me oltiin vaarallisia. Meillä paloi silmät kuin jarruvalot. Oltiin just sellaisia, mistä sä tuossa alussa sanoit, että yhden asian ihmisiä, että tuntuu, että jos me ei muuteta maailmaa, niin kukaan ei muuta. Niin se oli aika jännä semmoinen ajattelutapa, josta on pikkasen saanut kasvaa eteenpäin. Mutta mulle se oli niin kuin suhde, joka muutti, ja se suhde on jatkunut. Ja sen verran vielä sanoin, että miten tämä niin suhde, niin ajattelin, mä olin 3 vuotta uskossa vankilassa, ja Karvonen, joka oli vankilan johtaja, niin mulla oli karkurin paperit, mulla ei ollut mitään lomia eikä muita, niin isäpuoli kuoli. Se isäpuoli, joka oli ollut, niin Karvonen sanoi, että 3 vaihtoehtoa, joko mä lasken sut päivän lomalle, tai meet saatettuna, tai sitten mä en laske sua lomalle. Se katsoi mua ja sanoi, että hän on nähnyt sussa muutoksen, että saat vuorokauden loma, ja vankilassa alkoi aroman lotto. Että tulenko takaisin vankilasta. Ja kun mä kävin sillä hautajassa ja tulin takaisin, niin jätkät sanoivat, että se taitaa olla ihan tosissaan. Ja se oli se yksi semmoinen muutos. Ja samalla viikolla, kun vapauduin, niin mä olin ruvennut seurustelemaan yhden tytön kanssa kirjeissä ja oltiin menty vuotta aikaisemmin kihloihin. Samalla viikolla mentiin naimisiin. Ja helluntaissa mentiin naimisiin silleen, että tuomari suoritti virallisen vihkimisen ja pastori siunasi. Ja Mirja oli järjestänyt kaiken tämän. Me ollaan oltu nyt 40 vuotta naimisissa. Niin kävellään alttaria kohde.
Mä katsoin, että ei hyvää päivää. Siellä on sama tuomari, joka antoi mulle viimeisen tuomion. Mä sanoin silleen, että viimeksi tuli 3,5 vuotta nyt elinkautinen, että sulla on tuomiot kovemmin. Sanoin, että mielellään annan tämmöisiä tuomioita, niin siinä vähän niin kuin Jumalan huumorin tajua. Ja laulavat vartijat, ajattelen vangin vartijat oli laulamassa meidän häissä. Vankilan johtaja oli perheeneen. Muutamista vankiloista oli vankeja ottanut lomia. Niin kun mä jälkeenpäin ajattelen, että miten tämä olisi niinku duunailtu tai järjestelty, niin ei miten. Mutta tuossa on sama jos sä sanot Jumalan huumoriksi niin Jimilläkin tämä, että sä oot ollut ateisti tai sillä tavalla kieltänyt kaiken, niin kun, ja sut on tunnettu siitä, ja sitten kävi noin. No. Että siis elämä on, mutta siis sehän kuulostaa loistavalta, että on henkilökohtainen suhde Jumalaan. Se, että nykymaailmassa vaan niin kuin uskonnot, mitä mä niin kuin, en halua tässäkään tosiaan ketään loukata, mutta se, että niin kuin, liian usein, siis mä oon kovasti vastaan kaikkien asioiden kohdalla sitä, että on niin sanotusti raamatulla päähän lyömistä. On se sitten uskontoon liittyvä tai vaikka hyvinvointi, kokonaisvaltainen hyvinvointi, joka on mulle tosi tärkeä asia, tai mikä tahansa asia, tai nyt koronarokotusten aikana nähtiin, kuinka ne hajotti jopa perhejäseniä tai perheitä sillä tavalla, että kun oltiin eri mieltä, niin ei siinä mitään järkeä. Millään asialla ei saisi niin kuin, ei mitään pakkojuttuja saisi olla, vaan jokaisen pitäisi saada itse niin kuin päättää asiat ja niin kuin omasta vapaasta tahdosta ja sydämestä tehdä ne ratkaisut. Ja siis minä en tiedä, mä tiedän jotain, mä oon henkinen ruuki, mutta siis sen mä tiedän, että silloin kun on aito ja rehellinen itselle ja omalle tunnolleen, niin siitä on hyvä lähteä eteenpäin ja tutkia sitä, mikä se oma tie sitten onkaan. Vielä kysyt tuosta, että onko sellaisia, jotka niin kuin, tavallaan niin kuin on etsinyt tavallaan tai ajatellut, että saisi jotain hyötyä, niin mä näin niin kuin monia kavereita, jotka halusi sitä muutosta. Mutta siinä oli just se, että jos ei pistänyt koko, niin kuin Linna sanottiin, ei pistänyt koko mekkoon likoon, niin homma ei niin kuin pelannut. Että tavallaan siellä jäi jotakin asioita niin kuin ratkaisematta tai muuta, niin sellaisia kavereita näki, mutta kyllä se vankilassa ei merkannut sitä, että sä jotenkin nostit itseäsi, vaan sä pudotit itseäsi. Mä näin monia kavereita, jotka niiden suojaus putosi silloin, ja vihamiehet olisi voinut tehdä ihan mitä vaan. Niin tämä pointti, että siellä halu oli muutokseen, mutta näki, että mä muistan monia tulee kavereita mieleen jotka niin kuin ihan vilpittömästi yritti. Mutta sitten tipahti ja joku kaverin paine tai sitten siviiliin tuli, niin ei vaan toiminut. Niin mä uskon, että ei kukaan, niin kuin, tai jos lähtee feikkaamaan, niin se kyllä paljastuu aika nopeasti. Ja aikanaan puhuttiin tämmöistä linnauskosta. Mutta sitten esimerkiksi toi ajatus tuossa, mehän puhuttiin niistä kirjoista ja muista, niin semmoinen ajatus siitä ja näistä muista uskonnoista, että miksei ne voi niinku auttaa, niin en mäkään niinku, silloin kun mun elämä muuttui, niin enhän mä lähtenyt etsimään Jumalaa. Ei mulla ollut semmoinen niinku ajatus. Mulla oli vaan ajatus, että mun elämä muuttuu, kun mä pääsen eroon aineista. Ja se 93 vuoden niin kevästä lähtien oli tullut jo semmoinen tunne, että mikään roju ei anna enää mitään. Oli ihan sama mitä veti ja minkä verran veti, niin misten ei saanut niin enää niitä kiksejä. Ja sitten Heidi, mun nykyinen vaimo, silloin tyttöystävä, niin oli sanonut mulle joskus kesällä, että Kari, hei, että kokeile Jeesusta, ei maksa mitään ja on mielettömät fiilikset. Ja mä niin kelasin sitä, että ei hyvää päivää, että mä oon kohta 10 vuotta vetänyt kaikki omat ja varastetut siihen, että mä jaksasin elää. Niin nyt tullaan sanoa, että ei maksa mitään. Ja silloin 93 joulukuun toisena päivänä, niin mä heräsin ihan jäätävään semmoiseen, niin kuin, en mä sitä osannut silloin kuvata, mutta se oli niin kuin ahdistus. Ja mä ajattelin, että jos tänä iltana mun elämässäni ei tapahdu muutosta, niin mä hirtän itteni. Ja sitten mä niin kuin ajattelin, että ei voi olla totta, että mun elämä päättyy johonkin haisevaan vankiselliin, että on oltava jotakin. Ja mulla oli kaveri, joka oli asunut Kuopiossa Rypysuolla naapuritalossa ja se oli kokenut tämmöisen hengellisen heräämisen eli uskontuloa. Ja mä menin sen selliin ja mä sanoin, että rukoile mun puolesta. Ja se vaan sanoo mulle, että ei mä mitään rukoile vaan itseksesi hää.
Mä että ihme heppu, että sä et vedä enää rojua, että auta mua, että mä en osaa. Mutta mä en ollut mikään pikkupoika, joka oli menossa nukkuun, vaan mä olin 24-vuotias kaveri, joka oli päättänyt, että elämä päättyy, jos ei se muutu. No sitten kaveri sanoi, että no istu siihen sängylle, niin rukoillaan. Ja ensimmäistä kertaa elämässä niin mä niinku rukoilin. Ja mä tiedän ihan tasan tarkkaan, mä metsästän ja mä harrastan aika niinku äijämaisia juttuja ja joka äijä sanoo jossakin kannon nokassa, kun ollaan metällä ja paistetaan makkaraa, että kyllähänkin niinku täällä luonto on mun kirkko ja jonnekin huokastaa jotakin, niin jokainen ihminenhän pyytää joltakin jotakin. On se korkeampi voima tai mikä tahansa. Minäkin olin rukoillut joskus taivaan isä ja Jumala ja luoja nimellä. Mutta sitten se kaveri sanoi, että rukoilu mun perässä. Ja ensimmäistä kertaa elämässä, niin silloin joulukuun 2. päivänä kello 10.30, päiväseli 19, niin mä sanoin tällä tavalla, että Jeesus, anna sä mulle anteeksi, tuu mun sydämeen ja muuta se. Että mä oon tuhonnut mun oman elämäni, mä oon tuhonnut muiden elämää. Mä en halua tehdä tätä enää, auta mua. Ja sen kun mä olin sanonut, niin mä rupesin niinku itkemään. Ja mä ajattelin, että mitähän kaverit sanoo, jos ne tulee tähän selliin. Ja mä olin 24-vuotias kaveri ja ensimmäistä kertaa elämässäni sinä hetkenä mulla oli ihan sama, mitä muut ajattelee. Tää on mun elämä. Ja mun ajatus oli, että mä pääsisin aineesta eroon. Mutta oli joku, joka näki, että kaveri tarvii vähän enemmän. Ja mä koin, että silloin mä sain anteeksi. Mun tekoni ja tavallaan mun sydän ja mun arvo muuttui. Ja sehän oli, se oli tosi hullu tilanne. Että mä itkin puoli tuntia siinä ja sitten mä menen vankilan kongille ja otan puhelinkortin ja soitan mun tyttökaverille, kenen kanssa oltiin jo kihloissa. Edellisenä iltana mä olin soittanut silleen ja mä sanoin, että hei, että Jyväskylän äijille tuli nopeeta, olisivat tarjonneet, mutta mä en ottanut. Ja mä olin niinku ylpeä siitä, että mä kieltäydyin, mä sanoin, että en mä ota. Ja Heidi rupesi itkeen silloin siinä puhelimen toisessa päässä. Nyt kun mä seuraavana aamuna soitan, kun elämässä oli tapahtunut jäätävä juttu, niin mä sanoin sille, että mä en oikein tiedä, mutta nyt mä oon tainnut tulla uskoon. Niin se rupesi taas itkeen siellä, koska se tiesi, että jotain oli niinku tapahtunut. No meikäläinen ajatteli, että ei hyvää päivää, tää itkee taas täällä. Niin mä sanoin kaverille, jonka sellissä oli rukoilu, että sano tolle mitä on tapahtunut, että tää niinku oli semmoinen niinku kokemus. Ja vaikka joku mulle tuli sanomaan, niinku, että ei Jumala ole totta tai uskoon tulo joku feikki tai joku muu, niin eihän kukaan voi ottaa sitä mun kokemusta pois, joka tapahtui vajaa 30 vuotta sitten. Ja 30 vuoden aikana meikäläisenkin niin kuin, sanotaanko luonteella ja meikäläisen vilkkaudella ja miksi kaikkea sitä kututaan, niin kyllä sen verran olisi kiusauksia ollut, että takaisin samalle polulle lähdetty, jos tätä hommaa olisi pitänyt niin kuin omin voimin jatkaa. Mä en ole päässyt edes ensimmäistä sivua pidemmälle, Se oli usein sivu. Joo, 7 sivua. Mutta mutta mä olen kysynyt monet niistä kysymyksistä, mitkä tulisi täältä, niin tässä jo muutenkin. Sieltä vapaassa tahdissa, mikä olisi teidän ohjeenne semmoisille, suoraan kameralle taas pyydän, semmoisille henkilöille, jotka tällä hetkellä on siinä tilanteessa, missä te olette olleet silloin, kun te lähditte, mikä se aika sitten on ollutkaan silloin lapsena tai nuorena, silloin kun on ajautunut väärin porukkoihin ja tehnyt vääriä asioita, niin miten te neuvoisitte nyt kaiken nähneenä ja kokeneena henkilöinä ihmisiä, jotka on nyt samassa tilanteessa? Jos aloitan vanhimpana ja kokeneempana, niin ehkä sellainen, mikä tänä päivänä puhuttaa äärettömän paljon, on sellainen puoli, että nuoret kärsii yksinäisyydestä paljon enemmän, sanotaan, kuin vanhukset. Eli tavallaan siellä on valtavasti semmoista yksinäisyyttä ja syrjään joutumista ja muuta, niin se on 2 ryhmää. On sellaisia ihmisiä, joilla on kyky solmia, astua rinnalle, tulla vierelle, niin sellaisille ihmisille, että huomioikaa niitä ihmisiä. Että mä muistan, kun minua huomioitiin, me on kerrottu tuossa poliisista ja sairaanhoitajasta ja muusta, minua huomioitiin ja mä muistan aina lapsena ne katseet, jotka mä sain, niin yksi katse tai yksi hyvä sana tai yksi semmoinen käden ojennus
jollakin tavalla semmoinen huomaavaisuus, niin se voi olla semmoinen, joka jättää lähtemättömän jäljen sydämeen. Ja yksi semmoinen tarina, mä muistan tuosta Helsingin asematunnelista, pikku tyttö oli eksynyt äidistään ja meidän yksi ryhmäläisistä sitten meni ja otti tyttöä kädestä ja varttitunti kuuluteltiin sitä äitiä ja sitten Kaivokadun puolta tulee äiti, hestiläinen äiti ja ottaa sen tytön syliin ja mä ajattelin, että tuo äiti varmaan päätti, että ei koskaan laske kättä tuon pienen tytön kädestä ja silloin mulle niin kuin tuli tämmöinen ajatus, että jos me ei tartuta meidän lastemme käsiin, jos me ei tartuta meidän ystävien käsiin, joku muu tarttuu, niin ajattele tällä tavalla, että sä voit olla se ystävä, joka sen pahan paikan yli taluttaa tai auttaa toista kaveria, että tämmöinen ajatus vaan nousi tässä hetkessä. Todellakin, aamen. Siis uskoo mihin tahansa, kuka tahansa, mutta se on juuri näin. Todellakin. Mä voisin heittää jotain niiden niin kuin, sanotaan, nuorena jotkut valinnat voi tuntua niin kuin pienille ja mitään sanomattomille, mutta mä haastasin niin kuin miettiä niitä. Mä en halua maalailla piruja seinille kahdesta syystä. Mä en ole hyvä piirtämään ja toisekseen, jos olisi hyvä piirtämään, niin mä piirtäisin jotakin muuta. Mutta ihan niin kuin tällä niin kuin mietitään jonnekin niin kuin tällaisia, miten kohdellaan toisia ihmisiä tai nämä rikosjutut tai päihteet, niin semmoinen niin kuin pieni hetki, että niin kuin miettii, että mihin niin kuin tämä valinta voi oikeasti niin kuin johtaa. En maalaile sillä, koska tosi monella ne huonokin valinnat, niin ei ne välttämättä niin kuin mitään niin kuin täyttä katastrofia elämään yksittäisinä valintoina tee, mutta se on ihan terveellistä miettiä, koska ihan liian paljon on ihmisiä, jotka jälkikäteen tajuaa, että voi että se juttu silloin, vaikka 7-luokka-ikäisenä tai 9-luokkalaisikäisenä, että minkä mä tein, että mitä se on saanut niin kuin aikaa. Että uhrataan niin kuin sellainen pieni hetki, että niin kuin mihin tämä voi johtaa ja sitten, että onko tämä sen arvosta, että kannattaa ottaa riski. Siitä lyhyestä virsi kaunis, ole hyvä. Joo. Mä haluaisin sanoa, että on aina aito oma itsesi ja elää elämässä semmoisena kuin on, eläkä lähde matkimaan muita. Ja silloin jos elämässä potkii elämä päähän ja lunta tulee tupaan, niin kuin sanotaan, niin älä koskaan pakene päihteisiin, vaikka siitä tuntuisi, että tänä päivänä media puhuu, että se ja se aine on fine ja se on fine. Mikä aine ei ole niin kuin hyväksi, koska ei meitä ole tarkoitettu sekopäissä tai sekaisin olemaan. Vaan mä oon 30 vuotta ollut kuivilla ja mun ei tarvii enää vetää yhtään mitään roivetta. Mä vaan tiedän, että tässä ollaan ja näillä mennään. Et se ensimmäinen kokeilu, niin jätä kokeilematta. Oot kaikista tiukka. Kiitos paljon. Mä haluan lukea erittäin koskettavan otteen KK:n kirjasta. Ja kannattaa kuunnella. Jos menee itsellä tunteisiin, niin saat lukea sitten itse sen. Kirjassa on KK, kuoleman kauppias. Kari kertoo. Olen piirtänyt ristin Kuopiosta. Sen ristin sisään olen kirjoittanut niiden kaverieni nimet, jotka eivät ehtineet saada uutta mahdollisuutta. Huumemaailma vei voiton. Kuolema jäi ainoaksi mahdollisuudeksi. Vaihtoehdot loppuivat. Olen itkien, murtunein sydämin käynyt tätä listaa läpi monissa tilaisuuksissa. He olivat minun kavereitani. Hartsu ja Petteri kuolivat lääkkeisiin. Popi tappoi Arin, sai 10 vuotta linnaa. Popi oli 24-vuotias, kun ei jaksanut enää ja hirtti itsensä Kuopion läänin vankilaan. Pete oli kanssani Popin hautajaisissa. Sanoin Petelle, elää omaa elämääsi, mitä sä haluat. Sä voit muuttua, koska mäkin on muuttunut. Pete oli taiteellisesti lahjakas. Kuukauden päästä Pete ampui itsensä katkaistulla haulikolla kävelytiellä 5 kilometrin päässä Kuopion keskustasta. Henkka, Peten veli, tukehtui pillerihumalassa. Kuoli 1,5 vuotta ennen Peteä. Jykä on ainoa tämän listan kavereista, joka on kuollut sitaateissa normaalin kuoleman, mutta 31-vuotiaana. Hän kuoli samalla tavalla kuin vanhukset. 15 vuoden aineiden käyttö teki tehtävänsä. Elimistö lopetti toimintansa.
Tupu, 27-vuotias kiltti, nätti tyttö. Tupu tuli toimeen kaikkien kanssa tosi hyvin. Hän oli ritsari, mutta sotkeutui huumekauppaan. Eräänä iltana Tupun kotiin tunkeuduttiin, kun hän istui omalla sohvallaan. Häntä ammuttiin kahdesti, minkä jälkeen asunto sytytettiin tuleen. Tästä nätistä tytöstä ei jäänyt jäljelle kuin pahoinpalaneet jäänteet ruumiista. Vielä tänäkään päivänä ketään ei ole saatu kiinni teosta. Asko, kaveri vankilassa. Hänellä oli ongelmia tiettyjen tyyppien kanssa. Ei uskaltanut tulla siviiliin. Muutama päivä ennen vapautumistaan päätti itse päivänsä vankisellissä. Peku meni kotonaan vaatekomeroon ja teki itse murhan. Suvi muutti maalta, pieneltä paikkakunnalta kaupunkiin. Suvi alkoi pyöriä erilaisten tyyppien kanssa. Pari itsemurhayritystä. Toisessa olin itse elvyttämässäkin. Hukkui 27-vuotiaana pillerihumalassa. Kimmo ja Mikko sotkeutuivat huumekauppaan, vasikoivat asioita ja rangaistus oli odottamassa. He eivät jääneet odottamaan. Toinen tappoi itsensä lääkkeillä, toinen hirtti itsensä. Repa, oma veli, ampui muutamasta metristä kasvoihin. Repa selvisi siitä. Alaleuka rakennettiin uudestaan lonkkaluusta ja muovin palasista. Hän ei kestänyt itseään, vaan joi 4 kuukautta viinaa ja käytti aineita, kunnes kuoli siihen. Ari puukotettiin. Juki puukotettiin. Niko, 20-vuotias poika, kirjoitti äidillensä kirjeen. Äiti, anna anteeksi. En jaksa enää elää. Mun elämäni on ollut 15-vuotiaasta asti helvettiä. Niko hirttäytyi. Rassi, yliannostus poliisi putkassa. Eria, 20-vuotias tyttö, asui ja eli yhden pojan kanssa. Molemmat käyttivät aineita. Heillä oli yksi yhteinen lapsi, joka oli otettu heiltä huostaan, koska he eivät pystyneet huolehtimaan siitä. Eria sotkeutui jossain välissä toisen pojan matkaan ja tuli raskaaksi. Yhtenä päivänä vakituinen poikakaveri puukotti Erian omassa turvallisessa kodissaan olohuoneen lattialle. Puukon iskuja oli 200. Siinä kuoli Eria. Siinä kuoli uusi ihmislapsen alku, jolle ei annettu edes mahdollisuutta päättää omasta elämästään. Aineet vievät mahdollisuudet jo ennen syntymää. Se listahan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Mä olin viime viikolla mökillä viettämässä vapaita ja mulle soitti yksi tuttu nainen sieltä ja sanoi, että ootko lukenut uutisia. Mä että no en ole kerinyt lukea ja sanoin, että ei, että kaupungitalon takana tapahtui puukotus. Ja hän kun luki sen lehtijutun, niin hän ajatteli heti, että voi kun ei olisi kukaan tuttu. Mutta ei ollut niin hyvä tuuri. Eli siinä on tällä hetkellä 2 on vangittuna. Molemmat tekijät on mun vanhoja tuttuja. Ja sitten tämä toinen niistä tekijöistä on nuorempi kaveri, mutta on niin kuin jo toisen sukupolven tallaaja näissä kuvioissa. Ja sitten tämä uhri, vajaa 30 nainen, niin on mun kavereiden tyttö, joka on taas toisen sukupolven edustajia. Että kyllä se niin kuin koko ajan se Koska tämä tapahtui? Tämä tapahtui toissa viikolla. Tähän väliin haluan lainata 3. naisen laulua. Äiti pojastaan pappia toivoi, poika lauloi ja joi. Äiti toivoi, poika joi, mutta Jimin äiti, joka toivoi hänestä pappia, sai lopulta sitten toiveensa perille, vaikka alun perin poika lauloi ja joi. Mutta se oli tämmöinen pieni välihuomautus vaan tähän ja tässä on 3 pappia paikan päällä, mutta joka tapauksessa olette te saanut silloin, kun te lähditte pois rikosten polulta, niin olette saanut sieltä niin kuin uhkauksia, koska usein niin kuin, jos ollaan sen kaltaisessa maailmassa, niin siellä on tiettyjä sitoumuksia ja tiettyjä velvoitteita ja jos niitä ei noudata tai jos vaikka joku pelkää, että heidän oma nimensä mahdollisesti lauletaan siellä eteenpäin, niin onko teille tullut tämmöisiä vai tapahtuuko tämä muutosprosessi kivuttomasti vai mikä on teidän tarina tästä?
Mulla oli ihan kivuton. Ainut oli semmoinen tilanne silloin, kun mä tulin uskoon, niin pari päivää siitä eteenpäin oli tää tilanne just, missä oli tullut Jyväskylän äijille rojua taloa ja ne olisi tarjonnut mulle, niin ne kuttu mut sitten niinku siihen selliin ja ne sanoi, että no hei, että sä tiedät, että mitä me touhutaan ja että miten sä meinaat jatkaa tästä eteenpäin. Niin sanotaanko näin, että niin sanottu pyhityselämä oli siinä vaiheessa alkutaipaleella, että mä niinku pomppasin heti siinä sellissä niin kuin ylös ja mä sanoin, että mä pidän huolen omista jutuistani ja te pidätte huolen omista jutuista. Ja se oli niin kuin ainut, milloin multa tultiin edes kyseenalaistamaankaan. Mulla ei ollut mitään ongelmia. Entäs sulla? Ei ollut mitään ongelmia. Hienoa. Että ei tullut edes puheeksi, että vaikka en millään lailla halua kiillotella entistä elämää tai sen juttuja, mutta sanotaan, kun ei ollut tapana muutenkaan puhua toisten juttuja, niin ei sitä missään kohtaa edes sitten niin kuin epäilty, että tietysti muuten saatettiin hieman kyseenalaistaa, että oliko uskoontulo täysjärkisen ratkaisu tai muuta sellaista, mutta ei mitään tuommoista. Mitäs siellä? Ei mulla, mä olin sen verran pitkään linnassa uskossa, että se kaveripiiri siellä näki ja koki ja tarkkaili. Ja semmoinen vähän surullinen asia oli siinä, että jotkut sanoivat, että kun katsotaan 10 vuoden päästä, mutta valtaosa niistä ei ollut enää katsomassa. Että oli tippunut siinä matkalla, mutta ei ollut mitään sellaista, mutta joutut niinku selkeästi sanomaan ja tässä niinku vaikea, eikä sillä tavalla sitä tiedostaa, mutta mä joudun niinku selkeästi näyttämään värin. Esimerkiksi kun tulin Kuopion torille, niin mä joudun ihan, joku sanoi, että anna rööki, mutta en mä polta, että mä oon tullut uskoon. Ja mä sanoin kyllä vielä rajun, mä sanoin, että mä oon antanut elämäni Jeesuksessa. Mä että ota ryypyt. Mä samalla vastauksella vastasin. Se oli kyllä semmoinen pitkä kaveri ja sitten se tapellaan. Mä että ei mun tarvitse tapella. Ei ollut Peku. Ei ollut. Se pointti oli vaan siinä, että tavallaan joutui niin kuin, ne kattoo kokeili, mutta ei tullut semmoista kovin isoa, niin kuin, että olisi niin kuin tökkinyt. Mutta kyllä tiedän, että monien kohdalla on tavallaan, että se epäily ei tule meitä kohtaan, vaan se on selitys itselle, että mun ei tarvitse lähteä tuohon muutokseen, koska en ole ihan varma tuosta. Mutta sitten rupesi tulemaan näitä, että Kure pysyy lujana, sä toivomme jostakin paremmasta. Kure mä haluaisin samaan. Juki-niminen kaveri, joka puukotettiin kuoliaaksi, niin vähän ennen kuolemaansa sanoi, että Kure mä haluaisin samaan kuin sinä, mutta on koukussa juttuihin. Eikä tarkoittanut aineita, vaan tarkoitti sitä kaveripiiriä. 19-vuotias tyttö veti 27 kertaa stiletillä, kun oli silmät auki omaan sänkynsä. Että siellä oli tosi raju. Ja tämäkin tyttö oli todella raju nuorisovanki, naisvanki. Ja hänenkin elämänsä muuttui. Ja jos olisit nähnyt hänen muuttuneen elämänsä, että olisi koskaan uskonut, että tämä tyttö on kulkenut semmoisen polun. Että ei ollut sellaista, että ehkä enemmän oli sellaista niin kuin seurantaa ja Saas nähdä kestää. Kestää. Ja sitten muistan, kun me pidettiin tämmöistä teetupaa Kuopion torilla ja sitten mentiin lähikapakoihin, niin tuttuin kapakoihin, niin mä muistan, kun eka kertaa menin seiskaan, niin mun kaverit oli siellä, ne niin kuin säikähti, ne sanoi, sinä täällä. Mä oon vaan kuttumassa teitä tuonne meidän teetuvalle, mutta näki, että ne oli niin kuin aidosti huolissaan siitä, että onko mä lähtenyt ottamaan kuppia. Mites mitkä on kaikista rankimmat? Tässä on tullut todella rankkoja jo tähän mennessä, mutta jotain sellaista, mitä ei vielä kerrottu, niin sellaisia teidän tiedossa olevia kohtaloita, ei puhuta kuolemaan asti menneistä asioista välttämättä, mutta voi tietenkin olla jossain vaiheessa sekin sitten, mutta niin kuin, mitä huumeet on aiheuttanut ihmisille, niin jotain varoittavia esimerkkejä, jos saisin pyytää, niin mitä tulee mieleen? Ei, meillä meni aamuun asti, jos niitä rupeisi tässä kertoa, mutta nyt kun itse on aikuinen ja on ollut naimisissa kohta 30 vuotta ja lapset on aikuisia, niin kyllähän se, niin kuin se, mitä näkee sen, että okei, kun rupeaa olemaan toisen tai kolmannen sukupolven narkomaaneja. Että se ketju, että minkä se oma valinta voi saada aikaa ja jos sä saat elää ja sitten teet lapsen jonnekin ja ton kanssa lapsen ja jotakin muuta, että mikä on se kylvö, niin kyllähän se on, niin kuin, se on ihan jäätävä. Ja tämä yhteiskunta ei tule kestään sitä
miksi tämä menee, tämä tulevaisuus, jos meidän päihdemyönteisyys ja huumemyönteisyys menee tämmöiseksi, mitä tämä on. Ja tämä yhteiskunta ei tule kestämään sitä, miksi tämä menee, tämä tulevaisuus, jos meidän päihdemyönteisyys ja huumemyönteisyys menee tämmöiseksi, mitä tämä on. Ja tämä yhteiskunta ei tule kestämään sitä. Mitä sille voidaan tehdä? Se kun tietysti. Niin, mutta mitä te haluaisitte, jos laatikaa uusi laki, nyt tässä näin, uusi huumelaki, teidän Tres Hombres, teidän kauttanne, koska teillä on kokemusta ja näkemystä. Joo, no ensinnäkin niin, totta kai käytöstä ei tulisi rankasta, mutta käytöstä tulisi ohjata hoitoon ohjaukseen. Ja se hoitoon-ohjaus olisi semmoinen, että se niinku toimii. Mä törmän perheiden kanssa, jossa on alaikäisiä lapsia käyttää aineita, niin loppupeleissä koko yhteiskunta on ihan voimaton. Että ei ne niinku ole semmoista niin sanottua pakkohoitoa. Miksi ei ole? Ei, mun mielestä pitäisi olla. No siinäpä sitä ollaankin. Se menee alaikäisille että aikuisille. Se menee yli ihmisoikeuksien taas. Höpö. Niin näin, kyllä mäkin sen tiedän, mutta se vaan on näin. Yli ihmisoikeuksien menee se, että meillä on löysiä poliitikkoja, jotka ei uskalla tehdä sellaisia ratkaisuja, että tämä maa on turvassa ja ihmiset on turvassa. Politiikkaan niin kantaa, niin mä luulen, että... Ei kaikki poliitikoilla ole, mutta se järjestelmä. Our series does not judge anyone, not even criminals, because we are on the side of new beginnings and learn. For everyone, but we may condemn loose politicians. It is their responsibility to make society safe for everyone, and also help those in trouble. Plus, to do things so that society can prevent bad things from happening. Dear viewer, please remember to subscribe to the channel and like this and other episodes and recommend to friends. The more subscribers and likes, plus sharing of episodes on social media, plus followers on social media channels and NobleFit pages on Facebook, the more and more widely we consider our viewers with various prizes. And you will get important and interesting episodes that will bring a lot of good to your life and to all of us. Mä luulen, että nyt ollaan ehkä sillä tiellä voidaan olla, että saadaan vähän tiukennusta. Kyllä se tavallaan niin kuin noiden sellaisten liberaalien ajatusten takana, josta puuttuu todellinen elämänkokemus. Todelliset asiantuntijat sanotaan, että eihän pilvi ole pahasta ja kyllä tämä on ihan ok. Esimerkiksi vaikka viihdekäytöstä puhutaan, siellä on kumminkin tarve käyttää jotakin ja käytetään. Eihän meistä kukaan ole tipahtanut minnekään niin kuin 1-2, ei me ole syvämpään hypätty, vaan me on menty niin kuin matalasta lastenaltaasta pikkuhiljaa syvemmälle, että niin kuin se ajattelutapa on, että joku voi olla kohtuukäyttäjä tänä päivänä, mutta tulee pieni elämänkriisi, niin se kohtuukäyttö voi karata käsistä, niin tavallaan mua niin kuin ärsyttää suunnattomasti sellaiset päättäjät, jotka on niin kuin olevinaan hirveän trendikkäitä ja käyttää hienoja boomerisanoja ja kaikkea, mutta ne on semmoisia tämän ajan kukkahattu tätejä, jotka niin kuin perhosen siivi yrittää niin kuin leyhytellä jotain. Siitä puuttuu semmoinen, niin kuin sä sanoit, puuttuu semmoinen, että jos ei olisi pastori, niin sanoisin, että siitä puuttuu jotakin sellaista. Kyllä pastori on ihminen ja pastori voi sanoa ihan ihmismäisiä termiä käyttäen asioita. No kikkelit puuttuu siinä hommassa silloin että se nyt oli kyllä vähän... No nythän puhutaan, että näillä termeillä, niin mä käytin samoja termiä, mutta sanotaan, että puuttuu munaa siitä, sen nyt ei ainakaan, sen voi pastorikin sanoa. No voi sanoa, että tämä ajattelutakaan, mutta tämä pointti oli vaan, että nyt jää joillekin mieleen vaan tämä sanoo. No sitten on kyllä aika yksioikoinen katsoa, jos tästä näin pitkästä epoksesta jää tämä vaan mieleen. Niin tämä pointti on vaan se, että tarvittaisiin sellaisia suoria sanoja, koska totuus tekee vapaaksi, niin mä koen, että mua ei niinku sellainen hyssyttely eikä muu. Mä ajattelin silloin, kun mut siirrettiin Kuopion lääneltä tämän karkureissun jälkeen ja tein nämä ventit, niin siirrettiin Turkuun vankimielisairaalaan, niin siellä mä jäin sen tytön ajatuksen ja ajattelin, mä mietin tätä, että joo, päihteet on mun ongelma, niin kuin KK:ssa. Mä pääsin röykistä eroon, mä pääsin aineista eroon. Mä rupesin varmuuden vuoksi juoksemaan vankilan pihassa 146 askelta ja 200 metriä juoksin, menisin tukehtua, kun oli niin huonossa kunnossa, mutta loppupeleissä juoksi 28 kilometriä Sukevan pihalla.
Ja rupesin varmuuden vuoksi vielä kasvissyöjäksi. Linnassa ei saanut kyllä kasvisruokaa. Se oli vaan joko linnanruoka tai velli. Tai näkkileipä. Niin mä olin kasvissyöjä, raitis, mutta sisäisesti täysin tyhjä. Mä tajusin, että ei nämä ulkoiset asiat muuta mun elämää, että tarvitaan jotain muuta. Niin tämän ajan keskellä sitten tavallaan se muutos tapahtui, semmoinen mustavalkeus tuli. Ja sen jälkeen ei niin kuin halus olla myöskin mustavalkea noissa asioissa. Ja esimerkiksi me kierretään kouluja ja muuta, niin me saadaan puhua aika vapaasti tämän päivän koulutunneilla. Ja pointti on se, että me kerrotaan oma tarina. Mä voisin sanoa siihen vankilauudistukseen. Jos sä kysyt, niin voisin antaa esimerkin lainsäätäjille tavallaan sitä vankilaa Kaisa Tammen kautta. Sopii. Joo. Eli tavallaan kun kysyy vankilauudistuksesta, niin musta niin kuin Hämeenlinnan vankeinhoitopuolen johtaja Kaisa Tammi, joka on naisvankilan johtaja, niin osoittaa hyvällä tavalla, että hän on niin kuin asioissa mukana. Hän tuntee esimerkiksi vankinsa, hän tuntee vartijansa, hän tuntee laitoksensa, hän tuntee puutteet, hän näkee myöskin yhteiskunnan. Et poliitikot liikaa ehkä tänä päivänä asettuu johonkin sellaiseen norsuluutorniin, jossa ne ei ole niin kuin arjen kanssa kuitenkaan tekemisissä ja ehkä se elämä vieraantuu, elämästä vieraantuneena ei näe niitä ydinkohtia. Niin musta niin kuin Kaisa Tammi osoittaa joka puolella ja on myöskin media-aktiivinen, antaa mielipiteitä, antaa lausuntoja, on mukana ja seisoo sanojensa takana. Että mä rakastan sellaisia ihmisiä, joilla on periaatteita ja uskaltaa seisoa niiden takana. Niillä on jotakin sellaista harkittua ja pysyvää ja kestävää. Ei niin kuin me, että on niin kuin tuuliviiri, että pyörii niin kuin joka tuulen mukana. Että joku kysyi joskus, kun oli viiri katolla, siinä oli kuin Jumalan rakkaus. Sanoi, että onko se Jumalan rakkaus niin kuin tuuliviiri, että pyörii milloin. Eikö sano, että tuuleepa mistä hyvänsä, niin Jumalan rakkaus. Siinä on jotain sellaista pysyvyyttä. Mitenkäs sitten oikeastaan teihin liittyvät asiat on pääsääntöisesti läpikäyty, mutta tämmöisiä Noblefitin peruskysymyksiä, mitä kysytään hyvin usein, ja joskus tehdään ehkä koosteitakin sitten niistä, niin ilman, että nyt puhutaan, nyt te ette ole pastoreina, nyt te olette vain ihmisinä ja miehenä tässä näin, mitä meidän kaikkien pitäisi tehdä, että tämä maailma olisi meille kaikille parempi paikka? Nyt tuli niin laaja kysymys, mutta kyllä mä niin kuin sanoisin näin, mä nyt sanoisin näin, että meitähän ei niin kuin auta se, että kielletään aseet tai kielletään huumeet tai jotakin muuta. Että jokainen ihminen voisi niin kuin lähtökohtaisesti lähteä siitä, että mä arvostan tätä kaveria semmoisine arvoineen kuin hänellä on ja okei, että hän saa ajatella eri tavalla kuin minä. Me ajatellaan varmaan aika monesta, mutta sitten taas tämmöinen. Ja sitten mä asuin vuoden Intiassa, niin mulla oli semmoinen ajatus, että maassa maan tavalla tai maasta ulos. Mä elin siellä semmosena. Ja samalla tavalla mä ajattelen myöskin niitä, jotka tulee tänne ja heille tarjotaan erilainen yhteiskunta ja erilainen elinmahdollisuudet, niin maassa maan tavalla tai maasta ulos. Mä sanoisin tällaisen hyvin arvostamani persoonan liikkeelle laittavan ajatuksen, että rakastaa lähimmäistä niin kuin itseään. Että siis ihan niin kuin käytännössä niin aika moni juttu menisi toisella tavalla, kun hetkeksi pysähtyisi ja miettisi itsensä sen toisen saappaisi ja miten mä haluan, että mua kohdeltaisiin, miten niin kuin tossa tilanteessa, niin sillä pääsee aika pitkä. Tämähän on kaikissa uskonnoissa ja tämähän on kaikissa itseään tai lähinnä lapsiaan arvostavissa perheessä myöskin kuuluu vanhempien opetukseen. Silti maailma on mitä on, joten kannattaa tällaisia vanhoja, monelle ehkä kliseiksi muodostuneita lauseita niin ruveta miettimään ja sisäistämään vähän uudella tavalla ja miettiä, minkälainen tämä maailma oikeasti olisi, jos me rakastettaisiin sekä itseämme että toisiamme enemmän. Ja minkälaisia ne ihan pienetkin aikaisemmin puhutut positiiviset eleet muita kohtaan, niin minkälaisia asioita ne voisi tuoda meidän kaikkien elämään. Ja jos kaikilla olisi rakkautta ja se oma soulmate ja hyvin asiat, niin maailmassa ei olisi
sotia ja väkivaltaa ainakaan niin paljon. Ja jos siihen on mahdollista päästä, se on meistä itsestämme kiinni, mitä me tehdään ratkaisuja. Kun meitä on tarpeeksi monta, jotka tekee oikeita ja positiivisia ratkaisuja, niin silloin voi tapahtua isoja ihmeitä. Lopulta sut määrittelee se sun itsestäsi pois antaman rakkauden määrä. No ehkä yksi semmoinen vanha ajatus on, jota mä omassa elämässä haluan toteuttaa, että et ehkä voi muuttaa koko maailmaa, mutta voi muuttaa jonkun ihmisen koko maailman. Että ei keskity niin kuin välttämättä muuttamaan isoja asioita, vaan yksi. Ja musta niin kuin urheilusta, jääkiekosta, mä en tiedä, ymmärsin, että olet jääkiekkofani, niin musta hieno sanonta, joka sanoi joku maajoukkueen jääkiekkopelaaja, sanoi, että tärkeämpää kuin nimi selässä on loko rinnassa. Niin se oli musta niin kuin hyvin, että olla asiansa takana, olla arvojensa takana. Ja meillä lukee postilaatikossa Tuppurainen, naapurissa voi lukea vaikka Hakkarainen. Niin mä ymmärrän, että hakkaraiset on hakkaraisia ja tuppuraiset on tuppuraisia. Me voidaan olla naapureita ja ihan sopussa. Hyvä. Kiitos tästä. Ja hyvin tärkeä kysymys. Nimittäin kohta meidän pitää tästä lähteä, tästä viehättävästä paikasta, kun tänne on tulossa muita ihmisiä. Mutta sanoppa terveiset KK teini-ikäiselle KKlle, kun mennään aikakoneella nyt sinne jonnekin sun teini-ikään, niin mitä sinä sanoisit vanhempana valtionmiehenä ja elämästä viisastuneena empiiristen kokemustasi kautta, niin sellaiset terveiset, kun sä olet ollut siinä tilanteessa, johon sä sitä eniten tarvitsisit? Joo, pienenä poikana mulla oli semmoinen haave, että mä oon Kanadassa turkismetsästäjänä ja loppupeleissä mä tajuan, että se oli aika utopinen haave, mutta ehkä mä ajattelin sitä, että mä halusin olla luonnon keskellä. Että jotkut meistä joutuu olemaan katujen keskellä, mutta toisaalta kadut tekee aika kovaksi. Toisaalta luonnossakin pitää olla kova, että pärjää. Mutta luonnossa on aivan eri lait kuin kadulla. Et mä niin kuin näkisin näin, että elä elämässä semmoisena, kun sä oot sen saanut ja pyrit siihen, mitä kaverit sanoo kanssa, että rakasta itseäsi niin kuin toisia ja tällä tavalla. Nämä oli aika tämmöinen simppeli. Kiitos. Mitäs Jimmy Hoffa? Joo, no mä aloin miettiä ihan siis hyvin konkreettisesti teini-ikäistä itteeni ja mä oon miettinyt niin monta kertaa ja ikävä kyllä mä oon niin päätynyt, että olisiko semmoisia sanoja ollut, mitkä siihen kaveriin olisi vaikuttanut, koska mua ei ajatellaan se niin, että sinä sellaisena kuin sä olet, voisit mennä siihen sellaisen henkilön, kun sä olit teini-ikäisenä ja se tajuaisi, se sun teini-ikäinen henkilö, että sinä olet 40-plus-vuotias henkilö, mutta sama henkilö, ja sä voit neuvoa ja opastaa sitä, että se ottaisi sut, koska silloin se kuuntelisi se teini-ikäinen, kun se tulee sulta itseltäsi vanhemmalta versiolta. Mä varmaan, en mä tiedä miten mä sen siis muotoilisin, mutta sen mä koittaisin sanoa, että hei, että se elämä ei ole sellaista kuin mitä sä luulet sen olevan niin kuin tolla tiellä. Ei se, mihin se lähti sulla silloin. Niin. Että se ei ole, koska siis tietyllä tavallahan mä halusin juuri sitä, mihin mä päädyin, mutta se ei ollutkaan sellaista. Niin sitä mä koittaisin sanoa, että se ei tule olemaan sellaista kuin mitä sä haluat. Kiitos paljon. No mä sanoisin ehkä sillä tavalla, kun mulle sanottiin joskus joitakin positiivisiakin asioita ja mä ajattelin aina, että minusta tulee jotain suurta, niin mä sanoisin itselleni, että älä ajattele, että sinusta tulee jotain suurta, vaan sä oot jotain suurta. Sä oot jotain ainutlaatuista, sä oot jotakin arvokasta. Ja sitten sanoisin vielä niin kuin, ikään kuin tästä pastoriudesta käsi, että Markku, sinun on kätketty paljon jumalallista potentiaalia, joka aktivoituu Jumalan sanalla pyhässä hengessä. Se on vaikea sana, mutta siinä on jotain sellaista, me tarvitaan oikeita aktiviteetteja. Ja se aktiviteetti, joka lähti muuttamaan mun elämää, oli sellainen totuus, joka niin kuin valona tuli sisempään. Musta sanottiin, että sä oot ihan pimeä tyyppi, niin mä tarvitsin valoa. Ja ehkä omalle itselleni sanoisin, että vaella valossa. Ja usko siihen, että sun ei tarvitse tulla joksikin, sä vaan oot jotakin satainen. Kiitos teille, hyvät herrat. Nimittäin nythän on sillä tavalla, että vielä on muutama jippo teillä jäljellä, mutta me lähdemme tästä nyt tämän haastattelun tiimoilta. Ja kiitetään teitä ja näitä kärpäsiä, joita riittää täällä. Kiitetään teitä, rakkaat ihmiset. Pitäkää itsestänne huolta
ja valitkaa semmoinen tie, mikä on teille paras. Ja muistetaan huomioida vähän muitakin ihmisiä, niin tehdään yhdessä tästä maailmasta parempi paikka, eikä luovuteta eikä myöskään anneta negatiivisuudelle ja millekään shaiselle niin semmoisia mahdollisuuksia, että ne niin meidän elämäämme veisi väärään suuntaan. Pysytään itsellemme uskollisina. Kiitos tuhannesti KK, Jimmy ja Kure. Tässä on paljon semmoista asiaa, mitä kannattaa kelailla omassa mielessä ja ehkä katsoa jaksoa useammankin kerran. Noble Fit kiittää ja kumartaa. Me ollaan täällä sen takia, että me kaikki tarvitaan hyviä asioita. Rakkautta kehiin ja sydäntä peliin. Ja tämä rock'n'roll-merkki, tällä ei mitään tekemistä sen kanssa, mitä joku saattaa jossain piirissä ajatella. Tämä on pelkkää rakkautta myöskin tämä. Moi, mun nimi on Korsi Kari ja kutsutaan KK:ksi. Mä katon Bullfittiä. No Bullfit. No niin, hyvät herrat. Pieni hetki. Saanko koskettaa? Tähän ei ole pakko suostua. Mutta pyydän teitä nostamaan paitaanne kaikki. No niin. Haluatko selittää Jimmy tämän? Minkä? Tämän tatuoinnin? Eipä siinä Ei, se on muutettu. Mä näin jostain semmoisen vähän erilaisen kuvan. No niin, ei sitä sen enempää. Jos joku haluaa, niin se löytyy netistä. No niin, kiitos. Seuraavana on etunoja punnerushaasteen aika. Joten, Kureko aloittaa? Joo. No niin, loistavaa. Eli, rakkaat ihmiset, kuten jo tutuksi on tullut, me halutaan tehdä kokonaisvaltaista hyvinvointia tutuksi teille, koska meidän keho on aina mukana. Me voidaan saada samat tulokset maksamatta mistään mitään, joka kuulostaa tietenkin varmasti erittäin hyvältä, menemättä yhtään minnekään. Ei tarvitse lähteä salille eikä edes lenkkipoluille, jos haluaa oman kehon painon harjoitteet, eli calisthenics on aina mukana. Niin kauan aikaa, kun me eletään, niin meillä on meidän kroppa mukana. Me voidaan tehdä hienoja asioita. Ja sen takia meillä on 30 sekunnin etunojapunnerushaaste. Muita hyviä juttuja, vatsalihasliikkeet, lankutukset, selkälihasliikkeet, niitä on loputon määrä. Tsekatkaa YouTubesta. Ja nyt nähdään, miten entinen rikollinen ja nykyinen pastori näyttää mallia, miten voidaan pitää itsestämme parasta huolta, koska se on viimeksi vedetty etunojapunneruksiin. No on sitä aikaa, mutta tietysti penkkiä tulee jonkun verran otettua. No niin, se on hyvä, että on kuitenkin jotain On. pohjaa siellä. Niin, ole hyvä ja ota asento, niin 1, 2, 3, nyt! Sehän näyttää hyvältä. Loistavaa. Pyhän hengen voimalla. Hyvältä näyttää. Ei tunnu missään. Jees. Loistavaa. Vielä 10 sekuntia. Ei! No, 19. Se oli hyvä tulos. Oliko? Kiitos. Se on hyvä. Ja vaikka jäi kesken, mutta seuraavan kerran, jos haluat harjoitella näitä kotona, koska meillä on kaiken näköistä 0 ja 50 välillä 30 sekunnissa saatu Se olisi aikaiseksi. mennyt, mutta mä ajattelin, että se ei voi olla noin pitkä. Mutta voi olla, koska mä olisin sanonut täältä sen. Oi joo. Minä sanon sen kyllä sitten, kun Otetaan uuden. se... Voidaan ottaa. Haluatko? Ei ole. Alright. Mutta hei, kiitos, loistavaa. Seuraavana KK, elämänkauppias. Näyttää ollapa hyvä ja otapa siitä asento. 1, 2,
3, nyt! 1. Hyvältä näyttää, vähän alemmas. Selkää voisi vetää vähän suorempaa. Joo, ja se on siinä. No niin, alright. Mutta vanhasta vara parempi. Vaikka vanha olekaan. Siis mä en ihan tarkkaan laskenut. Olisiko 14? Ehkä 11 korkeinta. Mutta hei, Kyllä minusta 14. Hei, se on paljon parempi kuin se, että ei tee mitään. Ja vaikka ei saisi yhtään, niin se on parempi kuin yrittää, kun ei yritä. Tuliko maimituksesta? Mulla on tahdistin. Oikeesti? On. No niin, loistava tulos. Toimii. Joo. Mutta, ja sä olisit saanut vielä paremminkin siinä, jos olisit vetänyt loppuun asti. Kiitos rakkaat ihmiset, me ollaan kaikki eri kuntoisia ja eri taustaisia, mutta älkää luovuttako rakkaat ihmiset, silloin kaikki on mahdollista. Kaikkea hyvää. Rakkaat ihmiset, mitä se voisi vaikuttaakaan tähän maahan ja meidän kaikkien elämään, jos me ajateltaisiin positiivisemmin. Yleensäkin, jos se olisi semmoinen perustavaa laatua oleva ajatus meidän sydämessä ja aivoissa, että ensimmäisenä kun tulee jotain ajatuksia päähän, ne ei olisikaan negatiivisia, vaan nähdään mahdollisuuksia ja toimitaan positiivisesti, että me voidaan saavuttaa hyviä asioita meidän elämään. Mitä tapahtuisi silloin, jos vaikka 0,5% tämän sarjan katsojista voisi muuttaa asennettaan positiivisemmaksi, niin kuinka hyvää se tekisi heidän omaan elämäänsä ja heidän läheistensä elämään, ja mitä se voisi vaikuttaa ihan koko meidän kansaan. Koska hyvä tuo lisää hyvää, niin mennään sillä eteenpäin. Katsotaan, mitä tämä sarja voi antaa omalla pienellä panoksellaan siihen. Tervetuloa mukaan.